Olet kallis taakka tälle yritykselle, Mikael. Nimeni on Mikael Virtanen. Olen 47-vuotias ja olen johtanut Lahtinen teollisuuden myyntitiimiä 16 vuotta. Rakensin suhteet jokaiseen suureen asiakkaaseen tyhjästä. Tein töitä viikonloppuisin, jätin väliin perheillallisia ja tein Lahtinen teollisuudesta arvostetun nimen Helsingin teollisuusalalla. Kuuntelet nyt kaunista kostotarinaa. Jos pidät tällaisista tarinoista, tilaa kanava ja kommentoi mistä päin katsot. Se auttaa työtämme valtavasti. Akseli Koskinen pomoni, sanoi nuo sanat nojautuessaan taaksepäin nahkatuolissaan. Hymy hänen kasvoillaan kertoi minulle kaiken tarvittavan. Kyse ei ollut suorituksesta, kyse ei ollut tuloksista, kyse oli numeroista taulukossa. 3 harjoittelijaa voi tehdä sinun työsi. Hän lisäsi ja oikaisi solmiotaan, kuin olisi juuri ratkaissut maailman nälänhädän. Istuin ja katsoin miestä, joka oli ratsastanut minun saavutuksillani viimeiset 3 vuotta. Akseli oli liittynyt Lahtisen palvelukseen operatiiviseksi johtajaksi, kun edellinen jäi eläkkeelle. Hän saapui MBA-tutkintonsa ja hienojen tehokkuusteorioidensa kanssa. Heti kun hän tunsi olonsa mukavaksi, hän alkoi kyseenalaistaa kaiken. Ironia ei jäänyt huomaamatta. Samaan aikaan kun hän puhui kulujen leikkaamisesta, minä vastasin 60% yrityksen liikevaihdosta. Asiakassuhteeni olivat tämän liiketoiminnan selkäranka, mutta Akseli näki euron kuvia siellä, missä minä näin kädenpuristuksia ja vuosikymmenten aikana rakennettua luottamusta. Tuo ymmärrän, sanoin rauhallisesti. Hienoa. Vartija saattaa sinut ulos. Kulkuoikeutesi on jo poistettu käytöstä. Nyökkäsin ja nousin ylös. En paiskannut ovea. En korottanut ääntäni. Kävelin vain toimistooni ja pakkasin henkilökohtaiset tavarani pahvilaatikkoon. Kuva vaimostani ja lapsistani. Kahvimukini Vantaan rakennuskonemessuilta. Paperipaino, jonka tyttäreni teki 3. luokalla. Tiimini katseli aitioistaan, kun vartija saattoi minut hissille. Annina, assistenttini, itki. Hän oli ollut kanssani 8 vuotta. Hän tiesi jokaisen asiakkaan syntymäpäivän, heidän lastensa nimet, heidän suosikkiravintolansa. Olimme rakentaneet täällä jotain todellista. Hissin laskeutuessa mietin keskustelua, jonka olin kuullut viime viikolla. Akseli puhui jonkun kanssa puhelimessa ylimääräisen rasvan leikkaamisesta ja voittomarginaalien maksimoinnista. Hän oli maininnut palkkani nimeltä ja sanonut, että yritys voisi palkata 3 vastavalmistunutta sillä, mitä minulle maksettiin. Mitä Akseli ei ymmärtänyt oli se, että nämä 3 vastavalmistunutta perisivät asiakaslistoja, eivät ihmissuhteita. On eri asia olla nimi tietokannassa kuin mies, joka soittaa sinulle henkilökohtaisesti, kun yrityksesi tarvitsee apua. Hissi saapui pohjakerrokseen. Kävelin aulan läpi, josta olin kulkenut joka aamu 16 vuoden ajan, kantaen muistojeni laatikkoa. Akseli luuli tehneensä loistavan liiketoimintapäätöksen. Hänellä ei ollut aavistustakaan, mitä hän oli juuri laittanut liikkeelle. Aloitin Lahtinen teollisuudessa heti korkeakoulun jälkeen. Siihen aikaan se oli pieni operaatio, jota johti itse Tapio Lahtinen. 20 työntekijää, 2 myyjää ja unelma kilpailla suurten valmistajien kanssa. Tapio uskoi ihmissuhteisiin. Myy ihmiselle, älä yritykselle, hän sanoi aina. Kun Tapio jäi eläkkeelle 5 vuotta sitten, hänen vävynsä otti toimitusjohtajan paikan. Silloin Akseli liittyi tiimiin. Uusi johto tarkoitti uusia ideoita tehokkuudesta ja kulujen karsimisesta. Yritys oli kasvanut 300 työntekijään, mutta jollain tapaa paikan sielu alkoi kadota. Asiakaskuntaani ei rakennettu yhdessä yössä. Heikki Järvinen huippurakennukselta luotti minuun, koska olin ajanut hänen työmaalleen keskiyöllä, kun hänen laitteensa hajosi kriittisen projektin aikana. Päivi Rantanen Länsirakenteelta piti Lahtisen ensisijaisena toimittajanaan, koska muistin hänen tyttärensä valmistujaiset ja lähetin kukkia. Ne eivät olleet rahansiirtoja, ne olivat ihmissuhteita. Vuosien varrella huomasin hienovaraisia muutoksia siinä, miten Akseli oli vuorovaikutuksessa myyntitiimin kanssa. Hän alkoi kyseenalaistaa matkakulujani. Hän kysyi, miksi minun piti viedä asiakkaita illalliselle, kun sähköpostiviestinnän pitäisi riittää. Hän ehdotti, että voisimme hoitaa asiakkuuksia etänä henkilökohtaisten tapaamisten sijaan. Henkilökohtainen kosketus on vanhanaikaista, hän sanoi tiimipalaverissa. Modernissa liiketoiminnassa on kyse tehokkuudesta ja digitaalisesta viestinnästä.
Yritin selittää, että rakennusalan johtajat olivat perinteisiä ihmisiä, jotka pitivät kädenpuristuksia parempina kuin sähköpostiallekirjoituksia. Että kun Päivi Rantasella oli 10 miljoonan euron projekti, hän soitti minulle henkilökohtaisesti, koska luotti arvostelukykyyni. Mutta Akseli näki ne illalliskuitit tarpeettomina kuluina. Varoitusmerkit olivat olleet näkyvissä kuukausia. Akseli alkoi järjestää kokouksia ilman minua. Hän toi konsultin analysoimaan myyntiprosesseja. Hän pyysi Anniinaa toimittamaan yksityiskohtaisia raportteja päivittäisistä toimistani. Hän keräsi aineistoa. Se, mikä minua todella häiritsi, oli tapa, jolla hän kohteli muuta tiimiä. Kari, joka oli ollut Lahtisella 12 vuotta, sivuutettiin ylennyksessä, koska Akselin mielestä hänen palkkansa oli markkinatason yläpuolella. Maria, paras asiakaspäällikkömme, menetti suurimman asiakkaansa, kun Akseli vaati, että hän hoitaisi heidän huolensa asiakaspalveluportaalin kautta henkilökohtaisten puheluiden sijaan. Yrityskulttuuri oli muuttumassa. Tapio Lahtisella oli tapana kierrellä toimistossa. Hän tiesi kaikkien nimet, kyseli heidän perheidensä kuulumisia. Akseli johti kulmahuoneestaan taulukoiden ja mittareiden kautta. Hän mittasi kaikkea paitsi niitä asioita, joilla oli todella merkitystä. Vaimoni oli huomannut stressin. Olet erilainen, kun tulet kotiin, hän sanoi viime kuussa, kuin kävisit taistelua, jota et voi voittaa. Hän oli oikeassa. Yritin säilyttää jotain, mitä Akseli ei arvostanut. Asiakasuskollisuutta ei voi mitata neljännesvuosiraporteissa, mutta se on perusta, jolle kaikki muu rakentuu. Akseli oli oppimaisillaan sen läksyn kantapään kautta. Puhelu tuli ilta 8:00, Päivi Rantanen länsirakenteelta. Mikael, kuulin juuri uutiset. Onko se totta? Uutiset kiirivät nopeasti Helsingin rakennusalalla. Lahtinen teollisuus oli ollut ammatillinen identiteettini 16 vuotta, mutta ilmeisesti olin ensisijaisesti Mikael Virtanen ja vasta toissijaisesti Lahtisen työntekijä. Totta se on, Päivi. Tänä iltapäivänä se on typerintä, mitä olen koskaan kuullut. Sinä rakensit puolet heidän asiakassuhteistaan. Mitä Akseli oikein ajattelee? Istuin avolava-autossani kahvilan ulkopuolella ja yritin yhä käsitellä päivän tapahtumia. Hän luulee, että 3 harjoittelijaa voi hoitaa myyntiosaston. Päivi nauroi, mutta ilman huumoria. 3 harjoittelijaa. Mikael, sinä tunnet minun liiketoimintani joskus paremmin kuin minä itse. Yksikään harjoittelija ei ymmärrä, että kun sanon tarvitsevani jotain kiireellisesti, se tarkoittaa eilen, ei ensi viikolla. Tai että tarjouskilpailuprosessini on erilainen julkisissa ja yksityisissä hankkeissa. Huokaisin ja katsoin ikkunasta Helsingin iltataivasta. Ilmeisesti niillä asioilla ei ole yhtä paljon merkitystä kuin myyntiosaston kulujen leikkaamisella 30%. No, he menettivät juuri länsirakenteen asiakkaanaan, Päivi totesi päättäväisesti. En aio asioida jonkun keltanokan kanssa, joka ei ymmärrä, miten työskentelen. Onko sinulla suunnitelmia? Kysymys yllätti minut. En ollut vielä ehtinyt ajatella niin pitkälle. Rehellisesti sanottuna ei. Kaikki tapahtui tänään. Tavataan huomenna kahvilla, hän sanoi. Minulla on muutamia ajatuksia, joista haluan keskustella kanssasi. Ja Mikael. Lahtinen teki juuri historiansa suurimman virheen. Lopetin puhelun ja istuin hiljaa muutaman minuutin. Puhelimeni soi uudelleen. Se oli Heikki Järvinen Huippurakennukselta. Mikael, onko totta, mitä kuulen? Antoiko Lahtinen sinulle potkut? Uutiset todella kulkivat nopeasti. Mikael, onko totta, mitä kuulen? Antoiko Lahtinen sinulle potkut? Uutiset todella kulkivat nopeasti. Vedin syvään henkeä ennen kuin vastasin Heikki Järviselle, Huippurakennuksen omistajalle ja yhdelle vanhimmista asiakkaistani. Kyllä, Heikki. Tapahtui tänä iltapäivänä. Linjan toisessa päässä oli hetken hiljaista, mitä seurasi vaimea kirosana. Tämä on täysin järjetöntä. Sinä olet syy, miksi olemme pitäneet Lahtisen päätoimittajanamme kaikki nämä vuodet. Ilmeisesti yrityksen uusi visio ei arvosta sellaista suhdetta. Vastasin yrittäen pitää ääneni neutraalina. Akseli uskoo, että teknologia voi korvata henkilökohtaisen kontaktin. Teknologia? Heikki nauroi ilottomasti. Mikään sovellus ei soita minulle 3 aamuyöllä, kun laite hajoaa kesken kriittisen betonivalun. Mikään automaattinen järjestelmä ei ymmärrä, miksi tarvitsemme tiettyjä osia, jotka eivät ole vakioluettelossa. Hymyilin hieman tilanteesta huolimatta. Heikki oli aina ollut suorasanainen. Kuule Mikael, en kiertele.
Huippu on aloittamassa 3 suurta projektia ensi vuosineljänneksellä. Luotimme Lahtiseen sinun takiasi. Nyt meidän on harkittava tätä päätöstä uudelleen. Ymmärrän täysin. Kirsti, onko sinulla suunnitelmia? Hän kysyi toistaen Päivin kysymyksen. Koska jos harkitset vaihtoehtoja, haluan sinun tietävän, että Huippu arvostaa ihmisiä, jotka ymmärtävät, mitä todellinen kumppanuus tarkoittaa. Itse asiassa tapaan Päivi Rantasen huomenna, myönsin. Hän mainitsi, että hänellä on joitain ideoita. Hyvä, soita minulle sen jälkeen. Haluan olla osa sitä keskustelua. Ja Mikael, olen pahoillani tämän päivän tapahtumista, mutta minulla on tunne, että tämä voi olla jonkin suuremman alku sinulle. Lopetettuani puhelun istuin autossani vielä muutaman minuutin ja käsittelin juuri tapahtunutta. Alle 3 tuntia potkuistani 2 Lahtisen suurinta asiakasta oli ilmaissut paitsi myötätuntonsa, myös kiinnostuksensa jatkaa työskentelyä kanssani riippumatta siitä, missä olin. Ajoin kotiin pääpyörällä. Kun saavuin, Elina, 20 vuoden vaimoni, odotti kuistilla. Hän tiesi, jotenkin hän aina tiesi, se tapahtui, eikö niin? Hän kysyi, kun nousin portaita tavaralaatikkoni kanssa. Nyökkäsin ja laskin laatikon maahan halatakseni häntä. Mistä tiesit? Et koskaan tule kotiin 6 iltapäivällä, hän hymyili lempeästi. Ja olet puhunut tämän tapahtumisesta jo kuukausia. Menimme sisään yhdessä. Lapsemme Emilia, 19, joka opiskeli yliopistossa, ja Elias, 16, olivat omissa harrastuksissaan. Talo oli oudon hiljainen. Miltä sinusta tuntuu? Elina kysyi kaataessaan minulle kupin kahvia keittiössä. Mietin hetken, oudon helpottuneelta. Hänen silmänsä laajenivat hieman. Helpottuneelta? Kyllä, vahvistin, yllättyneenä omasta vastauksestani. Viime kuukausina töihin meneminen on tuntunut kuin astuisi taloon, jota ei enää tunnista. Se ydin, mitä teimme, oli katoamassa, ja taistelin yksin säilyttääkseni sen. Elina tarttui käteeni pöydän yli. Teit kaiken, minkä voit, Mikael. Joitakin taisteluita ei voi voittaa, mutta ehkä tämä ei ollutkaan taistelu voitettavaksi, pohdin. Ehkä se oli ovi, joka sulkeutui, jotta toinen voisi aueta. Kerroin hänelle Päivin ja Heikin puheluista, seuraavalle päivälle sovitusta tapaamisesta. Elina kuunteli tarkkaavaisesti. Hänen silmänsä kirkastuivat hetki hetkeltä. Ymmärrät hän, mitä on tapahtumassa? Hän kysyi, kun lopetin. Mitä tarkoitat? Mikael, olet rakentanut jotain paljon arvokkaampaa kuin myyntiosaston. Olet rakentanut verkoston ihmisiä, jotka luottavat sinuun, eivät Lahtinen teollisuuteen. Yritys oli vain väline sille, mitä todella tarjosit. Luottamusta, asiantuntemusta ja aitoa ihmissuhdetta. Hänen sanansa resonoivat syvästi. Ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun lähdin Akselin toimistosta tavaralaatikkoni kanssa, aloin nähdä edessäni polun, en vain katkennutta menneisyyttä. Matkapuhelimeni soi jälleen. Se oli Sanna Korpela, entinen kollega, joka oli lähtenyt Lahtiselta 2 vuotta aiemmin ja siirtynyt johtajaksi Korpitekille, pienemmälle, mutta kasvavalle kilpailijalle. Mikael, kuulin juuri. Meidän täytyy puhua. Oletko vapaa kahville huomenna? Selitin, että minulla oli jo tapaaminen Päivin kanssa aamulla. Sitten lounas hän vaati. Tämä ei voi odottaa. Puhelin ei lakannut soimasta sinä iltana. Kari myyntitiimistä, Maria asiakashallinnasta, Anniina assistenttini, itkien avoimesti puhelimessa. Kaikilla oli sama viesti. Akselin päätös oli monumentaalinen virhe. Kaikki kysyivät tulevaisuuden suunnitelmistani. Seuraavana päivänä tapasin Päivi Rantasen kahvilassa Punavuoressa, 55-vuotias johtaja, joka tunnettiin suorapuheisuudestaan ja terävästä älystään. Oli jo paikalla saapuessani ja selasi tablettiaan. Mikael, hän nousi tervehtimään minua halauksella, mikä oli harvinaista häneltä. Näytät hyvältä mieheksi, joka sai eilen potkut. Hymyilin istuutuessamme. Olen huomaamassa, että en ehkä saanutkaan niin täydellisiä potkuja kuin Akseli kuvitteli. Päivi hymyili, laskelmoitu hymy, jonka tunnistin lukemattomista neuvotteluista. Juuri siksi olemme täällä. Mennään suoraan asiaan. Länsirakenteella on 4 suurta projektia suunnitteilla tälle vuodelle, yhteensä yli 80 miljoonan euron edestä rakentamista. Se tarkoittaa noin 15 miljoonaa euroa teollisuuslaitteisiin ja tarvikkeisiin. Hän liuutti tabletin eteeni, näyttäen yksityiskohtaista taulukkoa. Nämä sopimukset oli varattu Lahtiselle.
Nyt ne ovat saatavilla. Päivi, arvostan uskollisuuttasi, mutta en edusta tällä hetkellä mitään yritystä. Et vielä, hän korjasi nojautuen taaksepäin. Se puhuin Heikin kanssa huipulta tänä aamuna. Hänellä on jaettavanaan samanlaisia lukuja. Yhdessä edustamme noin 25 miljoonan euron edestä kauppoja, jotka Lahtinen juuri menetti edes tajuamatta sitä. Puhelimeni värähti. Viesti Heikiltä. Olen 5 minuutin päässä, on uutisia. Mitä tarkalleen ottaen ehdotat? Kysyin Päiviltä. Helsingissä on useita teollisuuslaitevalmistajia. Lahtinen on suurin, mutta ei ainoa. Jotkut ovat pienempiä, ketterämpiä, halukkaampia innovoimaan ja kaipaavat epätoivoisesti jotakuta sinun kokemuksellasi ja kontakteillasi. Ennen kuin ehdin vastata, Heikki saapui tuoden mukanaan hänelle ominaisen energiansa. Hän istui kanssamme kursailematta. No niin, kaikki ovat täällä. Mennään asiaan, hän sanoi hymyillen. Mikael, soitin eilen illalla 5 muulle Lahtisen asiakkaalle. Kaikilla oli sama reaktio. Jos sinä lähdet, he harkitsevat uudelleen. Ehdotatteko, että käyttäisin suhteitani rakentaaksesi jotain parempaa, Päivi täydensi. Jotain, joka perustuu niihin arvoihin, jotka Tapio Lahtinen alun perin loi. Ennen kuin Akselin kaltaiset ihmiset alkoivat purkaa niitä, Heikki nyökkäsi voimakkaasti. Kyse ei ole asiakkaiden varastamisesta, Mikael. Kyse on heille tarjottavasta vaihtoehdosta, joka arvostaa sitä, mikä alallamme on todella tärkeää. Keskustelu jatkui lähes 2 tuntia. Päivi ja Heikki eivät ainoastaan ilmaisseet solidaarisuuttaan, he tarjosivat konkreettista tukea, kontakteja sijoittajiin, takeita alkusopimuksista, vision yrityksestä, joka yhdistäisi modernin teknologian perinteisiin arvoihin, kuten ihmissuhteisiin ja henkilökohtaiseen palveluun. Kun lähdin lounaalle Sannan kanssa, mieleni kuohui. Se, mikä oli alkanut urani pahimpana päivänä, oli nopeasti muuttumassa katalyytiksi jollekin, mitä en ollut koskaan harkinnut oman yrityksen perustamiselle. Sanna odotti minua ravintolassa, tietävä hymy huulillaan. Anna, kun arvaan, hän sanoi istuessani, vietit aamun asiakkaiden kanssa, jotka haluavat jatkaa työskentelyä sinun kanssasi. Eivät Lahtisen. Kohotin kulmaani. Mistä tiesit? Koska minulle tapahtui täsmälleen sama asia 2 vuotta sitten, kun Akseli aloitti modernisointiprojektinsa. Hän teki lainausmerkit ilmaan. Erona on, että sinä olet paljon suurempi tekijä kuin minä olin. Puolet Lahtisen suurasiakkaista on uskollisia sinulle henkilökohtaisesti, ei brändille. Entä toinen puoli? He odottavat näkevänsä, mitä teet seuraavaksi. Hän hymyili ja nojautui eteenpäin. Ja siksi Corpitec lähetti minut puhumaan kanssasi. Haluamme sinun liittyvän joukkoomme asiakkuusjohtajaksi. Palkka 40% korkeampi kuin Lahtisella. Tulososuus ja vapaus rakentaa tiimisi parhaaksi katsomallasi tavalla. Tarjous oli houkutteleva. Corpitec oli arvostettu yritys, vaikkakin pienempi. Minä harkitsen joitakin vaihtoehtoja, vastasin varovaisesti. Sanna tutki minua hetken. He ehdottivat, että perustaisit oman yrityksen, eikö niin? En vastannut. Mikä oli vastaus sinänsä? Ajattelin sitä itsekin, hän jatkoi. Mutta yrityksen rakentaminen tyhjästä, jopa taatuilla asiakkailla, vaatii pääomaa, infrastruktuuria, tuotantotiimin, kestää vuosia ennen kuin olet täysin vakiintunut. Hän piti tauon antaen sanojen upota. Corpitecillä voisit alkaa palvella asiakkaitasi välittömästi. Infrastruktuurimme on jo olemassa. Tuotannossamme on ylimääräistä kapasiteettia. Se, mikä puuttuu, ovat juuri ne suhteet, jotka sinä tuot mukanasi. Argumentti oli vankka. Keskustelimme yksityiskohdista vielä tunnin. Kun hyvästelimme, Sanna ojensi minulle kirjekuoren. Virallinen tarjouksemme. Mieti sitä, Mikael. Ja päätöksestäsi riippumatta, tiedä, että Akseli teki eilen elämänsä suurimman virheen. Helsinki on suuri kaupunki, mutta liike-elämä on pientä. Uutinen on jo levinnyt. Ajoin kotiin pää täynnä ajatuksia. 24 tunnissa olin muuttunut irtisanotusta halutuksi. Minulla oli virallinen tarjous Corpiteciltä ja 2 suuren asiakkaan tuki oman yrityksen perustamiseen. Kun saavuin kotiin, löysin toisen auton pysäköitynä ajotieltä. BMW N, jonka tunnistin välittömästi. Se kuului Tapio Lahtiselle, nimeään kantavan yrityksen eläkkeellä olevalle perustajalle. Se 72-vuotias mies istui olohuoneessani Elinan kanssa kahvilla. Mikael, hän nousi halatakseen minua. Meidän täytyy puhua siitä, mitä eilen tapahtui.
Ja siitä, mitä tapahtuu huomenna, Tapio Lahtinen oli vaikuttava hahmo jopa 72-vuotiaana. Täydellisesti leikatut valkoiset hiukset, suora ryhti ja silmät, jotka tuntuivat näkevän julkisivun taakse. Hän oli rakentanut Lahtinen teollisuuden tyhjästä, muuttaen sen pienestä pajasta yhdeksi Suomen suurimmista teollisuuslaitevalmistajista. Mikael, poikani, hän sanoi ja puristi kättäni yllättävän lujasti. Kuulin, mitä tapahtui. Häpeällistä. Herra Lahtinen, mukava nähdä teitä, vastasin vilpittömästi. En odottanut vierailuanne. Kuinka olisin voinut pysyä poissa, kun kuulin, että Akseli antoi potkut parhaalle myyjälleni? Miehelle, joka rakensi puolet yrityksen asiakassuhteista. Elina tarjosi tuoretta kahvia ja jätti meidät kahden kesken olohuoneeseen. Tapio istui raskaasti sohvalle huokaisten. Kun jäin eläkkeelle ja jätin yrityksen vävyni käsiin, luulin tekeväni oikein, hän aloitti. Antti on aina ollut hyvä hallintomies, mutta hän ei ymmärrä liiketoiminnan sydäntä kuten minä. Ja sitten hän toi tämän Akselin. Tapio pudisti päätään, selvästi pettyneenä. En tullut tänne puhumaan pahaa nykyjohdosta, vaikka voisinkin. Tulin, koska kuulin huhuja. Helsinki on pieni paikka liiketoiminnassa, Mikael. Ihmiset puhuvat. Ja he puhuvat, että Corpitec liehittelee sinua. Ja että Päivi Rantanen ja Heikki Järvinen ehdottavat oman yrityksen perustamista. Olin yllättynyt hänen tietojensa tarkkuudesta. Huhut pitävät paikkansa, myönsin. Punnaitsen vielä vaihtoehtojani. Tapio nyökkäsi hitaasti. Saanko esittää henkilökohtaisen kysymyksen, Mikael? Näiden 16 vuoden aikana Lahtisella, mikä osa työstä antoi sinulle eniten? Kysymys yllätti minut, mutta vastaus tuli helposti. Jonkin rakentaminen, nähdä suhteiden kasvavan ensimmäisestä kädenpuristuksesta vuosikymmenten kumppanuuksiksi. Ratkaista todellisia ongelmia todellisille ihmisille, olla osa asiakkaideni menestystarinaa. Hidas hymy levisi Tapion ryppyisille kasvoille, juuri siltä minusta tuntui. Siksi rakensin Lahtisen. En voittojen takia, vaikka ne tulivatkin seurauksena, vaan sen tyydytyksen takia, että loi jotain, jolla on todellista merkitystä. Hän nojautui eteenpäin, silmät tuikkien. Corpitec tarjoaa epäilemättä hyvän palkan, mutta olet siellä vain työntekijä, toteuttamassa jonkun toisen visiota. Oman yrityksen perustaminen, se on pelottavaa, riskialtista ja vie joka ikisen minuutin ajastasi seuraavien vuosien ajan. Kuulostaa siltä, että teillä on kolmas vaihtoehto mielessä, huomautin alkaen ymmärtää, miksi hän oli täällä. Terävä kuten aina, Tapio hymyili. Kyllä on. Kun myin yrityksen vävylleni, mä pidin itselläni joitain sivusijoituksia. Yksi niistä on TL-laitteet. Rypistin otsaani hämmentyneenä. En ole koskaan kuullutkaan. Koska se on olemassa vain paperilla, Tapio selitti. Rekisteröity yritys, jolla on luvat kunnossa, pankkitilit, jopa pieni teollisuushalli Vantaalla, mutta ei aktiivista toimintaa. Eräänlainen eläkeprojekti, jota en koskaan toteuttanut, sydämeni alkoi hakata nopeammin, kun ymmärsin, mihin keskustelu oli menossa. Ehdotatteko te? Tarjoan osakkuutta, Mikael, hän keskeytti, silmät loistaen. Färdfäpende. Sinä tuot suhteet, energian ja vision. Minä tuon alkuinfrastruktuurin, käyttöpääoman ensimmäisiksi 18 kuukaudeksi ja 5 vuosikymmenen kokemuksen neuvonantajana. Rakentaisimme jotain yhdessä. Jotain, mikä kunnioittaa niitä arvoja, joita Lahtinen ennen edusti. Tarjous oli odottamaton ja samalla täysin looginen. Tapio Lahtinen, mies, joka oli opettanut minulle kaiken teollisuusmyynnistä, tarjosi kumppanuutta juuri sillä hetkellä, kun olin tienhaarassa. On yksi tärkeä yksityiskohta, Tapio lisäsi. Laillisesti en voi kilpailla suoraan Lahtisen kanssa. Myyntisopimuksessa on tarkat lausekkeet, mutta sinulla ei ole sellaisia rajoituksia, ja TL-laitteet kuuluu teknisesti perherahastolle, ei suoraan minulle. Kätevä tekninen yksityiskohta, huomautin. Liikemaailma koostuu teknisistä yksityiskohdista, poikani. Hän hymyili. Mitä sanot? Mieleni pyöri. Tarjous ratkaisi monet ongelmat, jotka Sanna oli nostanut esiin. Alkupääoma, infrastruktuuri, aika vakiintumiseen. Ja se tarjosi jotain, mitä Corpitec ei voinut. Todellista omistajuutta, oman meidän yrityksen rakentamista. Tarvitsen aikaa miettiä, vastasin rehellisesti, ja puhua Elinan kanssa. Luonnollisesti Tapio myöntyi noustessaan. Tannekilt siitä tässä. Ota aikaa niin paljon kuin tarvitset.
mutta älä liikaa. Tällaisilla tilaisuuksilla on lyhyet ikkunat. Tapion lähdettyä istuin Elinan kanssa kuistilla ja kävin läpi kaikki vaihtoehdot. Hän kuunteli minua tarkkaavaisesti, kuten aina kriittisinä hetkinä, mitä sydämesi sanoo. Hän kysyi yksinkertaisesti, kun lopetin, että työskentely Tapio Lahtisen kanssa olisi etuoikeus, että oman yrityksen rakentaminen olisi antoisampaa kuin mikään yritysvirka, mutta myös, että se olisi vaikein tie. Elina tarttui käteeni. Siitä asti kun tapasimme, et ole koskaan valinnut helppoa tietä, Mikael. Siksi asiakkaasi luottavat sinuun, siksi olemme olleet yhdessä 22 vuotta. Valitset aina tien, jonka uskot olevan oikea, et sitä, joka on mukavin. Hänen tukensa merkitsi kaikkea. Sinä yönä nukuin paremmin kuin viikkoihin, edessä olevista epävarmuustekijöistä huolimatta. Seuraavana aamuna puhelimeni soi aikaisin. Se oli Anniina, entinen assistenttini Lahtiselta. Mikael, et usko tätä. Hänen äänensä oli jännittynyt, melkein kuiskaus. Täällä on täysi kaos. Länsirakenne perui kaikki vireillä olevat sopimukset eilen iltapäivällä. Huippu lähetti juuri virallisen sähköpostin, jossa he keskeyttävät ostot toistaiseksi. Akseli on raivoissaan, kävelee käytävillä ja vaatii saada tietää, kuka on yhteydessä sinuun. Päästuu simsmäätsä. Miten niin? Hän luulee, että sabotoit aktiivisesti yritystä, Anniina selitti. Hän ei voi hyväksyä, että asiakkaat lähtevät hänen päätöksensä takia. Huokaisin. Tyypillistä Akselille etsiä syntipukkia sen sijaan, että ottaisi vastuun. On muutakin, Anniina jatkoi. Hän kutsui koko myyntitiimin hätäkokoukseen täksi iltapäiväksi. Huhu kertoo, että hän aikoo vahvistaa sääntöjä, jotka kieltävät yhteydenpidon entisiin työntekijöihin. Mikael. Hän mainitsi oikeustoimet yrityksen liiketoiminnan häiritsemisestä. Hänellä ei ole perusteita sille, vastasin, vaikka tunsin kylmän väreen selässäni. Oikeusjutut, jopa perusteettomat, voisivat hidastaa mitä tahansa uutta yritystä. Halusin vain varoittaa sinua, Anniina sanoi. Ja myös, lähetän ansioluetteloni muutamiin paikkoihin. Tämä paikka ei ole enää entisensä ilman sinua. Puhelun jälkeen tein päätökseni. Minun piti toimia nopeasti, ennen kuin Akseli onnistuisi luomaan oikeudellisia esteitä. Soitin Tapiolle. Olen mukana, mä sanoin yksinkertaisesti, kun hän vastasi. Milloin voimme aloittaa? Tänään, vastasi Tapio epäröimättä. Tapaa minut osoitteessa, jonka lähetän tunnin kuluttua. Tuo hyvä kynä. THL-laitteiden halli Vantaalla oli pienempi kuin Lahtisen tilat, mutta yllättävän hyvin varusteltu. Siisti, organisoitu, koneet peitetty pressuilla odottaen heräämistä eloon. Tapio tapasi minut portilla pukumiehen kanssa. Lakimieheni, hän selitti. Asiakirjat ovat valmiina. Välskydä Finbergsken osakkuus. Kuten lupasin. Heti kun allekirjoitamme, sinusta tulee virallisesti osaomistaja. Prosessi oli nopea ja yllättävän jännittävä. Alle 2 tunnissa minusta tuli yrittäjä. Tapio puristi kättäni lujasti, kun viimeinen asiakirja oli allekirjoitettu. Tervetuloa yrityksen omistajien maailmaan, Mikael. Nyt alkaa todellinen työ. Hän ei liioitellut. Seuraavat päivät olivat toiminnan pyörremyrsky. Järjestelmien aktivointia, ensimmäisten työntekijöiden palkkaamista, toimitusketjun järjestämistä. Tapio oli väsymätön. Hänen kokemuksensa lyhensi prosesseja, jotka normaalisti olisivat kestäneet viikkoja. Päivi Rantanen oli ensimmäinen, joka virallisti sopimuksen uuden TL-laitteiden kanssa, ja Heikki Järvinen seurasi tiiviisti perässä. Kuten he olivat luvanneet, he takasivat tarpeeksi tilauksia perustellakseen välittömän olemassaolomme. Muut seurasivat perässä, kun uutinen levisi. Viikkopotkujeni jälkeen olin uudessa toimistossani, kun Sanna Korpitekiltä soitti. Valitsit vaikeimman tien, hän kommentoi, kun selitin päätökseni. Mutta ehkä sinulle sopivimman. Korpitekin tarjous on edelleen voimassa, jos muutat mieltäsi. Kiitos, Sanna. Ehkä tulevaisuudessa yrityksemme voivat tehdä yhteistyötä jossain projektissa. Olisi mielenkiintoista, hän vastasi mietteliällä äänellä, erityisesti ottaen huomioon, mitä Lahtisella tapahtuu. Ja mitä tarkoitat? Etkö ole kuullut? Hänen yllätyksensä oli aitoa. Akseli toteuttaa täydellistä rakenneuudistusta. Myyntiosasto pienennetään puoleen. Kaikki digitalisoidaan, automatisoidaan. Hän kutsuu sitä sisäisesti Lahtinen 2.0-ksi, tehokkuusmalli 2000-luvulle. Pudistin päätäni, vaikka tiesin, ettei hän nähnyt minua.
hän tuplaa panoksensa sen sijaan, että myöntäisi virheensä. Juuri niin. Soitin onnitellakseni Mikael, mutta myös varoittaakseni. Akseli puhuu sinusta avoimesti johtoryhmän kokouksissa. Sanoo, että varastat aktiivisesti asiakkaita. Rikot jotain kilpailukieltosopimusta. Sellaista sopimusta ei ole olemassa, vastasin. Tarkistin asian lakimiesten kanssa. Hän tietää sen, Sanna vahvisti, mutta hän luo narratiivia, ole varovainen. Akselin kaltaiset miehet ovat vaarallisia, kun he tuntevat itsensä ahdistetuiksi. Varoitus oli aiheellinen. Seuraavina päivinä aloin kuulla samanlaisia kertomuksia. Akseli maalasi minusta kuvaa pahiksena, väittäen, että olin suunnitellut kaiken, että potkuni olivat olleet vain temppu varastaa Lahtisen asiakkaat. Ironia oli käsin kosketeltavaa. Mies, joka antoi minulle potkut väittäen, että työni oli tarpeeton, syytti minua nyt siitä, että olin liian elintärkeä menetettäväksi. Saman aikaan TL-laitteet kasvoi nopeasti. Palkkasimme 5 ihmistä ensimmäisellä viikolla, mukaan lukien Anniinan, joka irtisanoutui Lahtiselta heti kuultuaan uudesta yrityksestäni. Se oli vain ajan kysymys, hän selitti ensimmäisenä päivänään. Ilmapiiri siellä on myrkyllinen. Akselilla on nyt kamerat osastoilla. Hän valvoo keskusteluja, vaatii päivittäisiä toimintaraportteja. Toisen viikon lopussa sain odottamattoman puhelun. Se oli Kari, joka oli jäänyt Lahtisen myyntitiimiin. Mikael, meidän täytyy puhua. Hänen äänensä oli jännittynyt. Ei puhelimessa. Voimmeko tavata tänä iltana? Suostuin, uteliaana. Tapasimme hämärässä baarissa Etelä-Helsingissä, kaukana liike-elämän piireistä. Puolet suurasiakkaista on jo lähtenyt. Kari aloitti kiertelemättä istuutuessamme. Jotkut tulivat teille, toiset korpitekille. Jotkut vain jäädyttivät tilaukset, kunnes arvioivat markkinoita uudelleen. Hän otti kulauksen oluestaan ennen kuin jatkoi. Akseli on epätoivoinen. Hän kutsui koolle hallituksen kokouksen huomiseksi. Huhu kertoo, että hän aikoo ehdottaa oikeustoimia sinua ja TL-laitteita vastaan. Hän on onnistunut dokumentoimaan joitakin puheluita sinun ja Lahtisen entisten asiakkaiden välillä. Hän rakentaa juttua liiketoiminnan häirinnästä. Tunsin puristuksen vatsassani. Oikeusjuttu, vaikka perusteetonkin, voisi hidastaa edistymistämme, kuluttaa resursseja, tahrata vasta syntynyttä mainettamme. Miksi kerrot tämän minulle? Kari katsoi juomaansa pitkän hetken. Koska se, mitä hän tekee, on väärin, Mikael. Koko yritys on romahtamassa hänen egonsa takia. Ja koska hän epäröi, haluan tietää, onko teillä tilaa vielä yhdelle myyjälle. Karin paljastus Akselin suunnitelmista ei yllättänyt minua täysin, mutta uhan välittömyys oli huolestuttavaa. Oikeusjuttu, jopa aiheeton, voisi tukahduttaa orastavan liiketoimintamme ennen kuin ehtisimme kunnolla vakiintua. Lahjakkuuksille on aina tilaa, Kari. Vastasin hänen kysymykseensä TL-laitteisiin liittymisestä. Mutta minun on oltava avoin, olemme vasta alussa. En voi taata samaa vakautta kuin Lahtinen. En ainakaan vielä. Kari hymyili väsyneesti. Vakautta? Lahtisella. Mikael, kukaan siellä ei tunne oloaan vakaaksi nyt. Se on kuin työskentelisi juoksuhiekalla. Tein mielessäni muistiinpanon keskustella Tapion kanssa Karin tuomisesta tiimiimme. Tällä hetkellä oli kiireellisempiä asioita. Tiedätkö tarkalleen, mitä Akseli aikoo esittää hallitukselle? Kari nojautui eteenpäin ja laski ääntään. Hänellä on puhelutietoja sinun ja useiden Lahtisen entisten asiakkaiden välillä 48 tunnin kuluessa potkuistasi. Hän väittää, että rikoit jonkinlaista salassapitovelvollisuutta, että käytit yrityksen omistamia tietoja ohjataksesi liiketoimintaa muualle. Se on naurettavaa, väitin. Ensinnäkin, asiakkaat ottivat yhteyttä minuun, ei päinvastoin. Toiseksi, kontaktien tunteminen ei ole luottamuksellista tietoa, etenkään meidän markkinoillamme, joilla kaikki tuntevat kaikki. Kari nyökkäsi. Minä tiedän sen. Sinä tiedät sen. Mutta Akseli on epätoivoinen ja hallitus on peloissaan lukujen takia. Ensi vuosineljänneksen ennusteet ovat pelottavia asiakasmenetysten jälkeen. Lähdin tapaamisesta mieli kiihtyneenä, ajoin suoraan Tapion kotiin, joka otti minut vastaan yksityisessä työhuoneessaan, elegantissa tilassa täynnä kirjoja ja muistoja hänen vuosiltaan liike-elämässä. Kun lopetin Karin kanssa käydyn keskustelun selostamisen, vanha yrittäjä oli hetken hiljaa, sormet ristissä leukansa alla. Ennustettavaa, hän kommentoi lopulta.
Akseli on aina mieluummin osoitellut syyllisiä kuin ottanut vastuuta. Mutta meidän on otettava uhka vakavasti. Mikä on strategiamme? Tapio hymyili ovela pilke silmissään. 2 rintamaa, Mikael. Ensinnäkin nopeutamme suunnitelmiamme. Päähallin on oltava toiminnassa 72 tunnissa, ei 2 viikossa, kuten suunnittelimme. Jos kohtaamme oikeudellisen myrskyn, meidän on saatava tuotteita ovesta ulos kassavirran ylläpitämiseksi. Hän nousi ylös ja käveli sivupöydän luo, jonne hän kaatoi 2 lasia viskiä. Toiseksi siirrymme hyökkäykseen. Huomenna aikaisin lakimiehemme lähettää virallisen kirjeen Lahtisen hallitukselle ja varoittaa perusteettomien väitteiden esittämisen oikeudellisista seurauksista yritystämme vastaan. Liitämme mukaan vapaaehtoisia lausuntoja asiakkailta, jotka vahvistavat ottaneensa meihin yhteyttä omasta aloitteestaan. Otin vastaan lasin, jonka hän ojensi minulle. Eikö se vain suututa Akselia entisestään? Varmasti, Tapio naurahti hiljaa, mutta se saa myös hallituksen pysähtymään. He ovat liikemiehiä, eivät ristiretkeläisiä pyhässä sodassa. Jos he huomaavat, että Akseli ehdottaa kallista oikeustaistelua, jonka onnistumismahdollisuudet ovat rajalliset, he epäröivät. Otin kulauksen ja nautin meripihkan värisen nesteen pehmeästä poltteesta. Onko jotain muuta, mitä meidän pitäisi tehdä? Kyllä, Tapio vastasi, hänen katseensa kiinnittyneenä minuun. Soita Sannalle Corpitechille. Ehdotus yllätti minut. Sannalle. Miksi? Koska 3 pelaajaa muuttaa tämän pelin dynamiikan täysin, Tapio selitti. Tällä hetkellä Akseli asettaa tämän vastakkainasetteluksi Lahtisen ja sinun petturimaisen ex-työntekijän välille. Mutta jos Corpitech astuu julkisesti tarinaan sinun kaupallisena liittolaisenasi, narratiivi muuttuu. Aloin ymmärtää hänen päättelyään henkilökohtaisesta riidasta markkinatodellisuudeksi. Juuri niin, Tapio nyökkäsi, tyytyväisenä ymmärrykseeni. Kyse ei ole enää Mikaelista vastaan Akseli, vaan siitä, että Lahtinen kohtaa kilpailun markkinan todellisuuden, jossa asiakkailla on vaihtoehtoja. Paljon epämieluisampaa hänen argumentilleen. Strategia oli nerokas yksinkertaisuudessaan. Soitin Sannalle vielä samana iltana. Selitin tilanteen ja ehdotin strategista kumppanuutta. TL toimittaisi erikoistuneita komponentteja, jotka täydentäisivät Corpitechin tuotelinjaa, luoden synergiaa, joka hyödyttäisi molempia yrityksiä. Liittouma Lahtista vastaan. Sanna kysyi, äänessään ilmeinen kiinnostus. Liittouma palvellaksemme markkinoita paremmin, korjasin, joka sivumennen sanoen mutkistaa Akselin suunnitelmia. Hän nauroi. Rakastan tapaasi kääriä yritysstrategia asiakaspalveluksi, Mikael. Olen aina ihaillut sitä sinussa. Keskustelemme johtokuntamme kanssa huomenna aamulla ja palaan asiaan päivän loppuun mennessä. Seuraavat 48 tuntia olivat kilpajuoksua aikaa vastaan. Samalla kun lakitiimimme valmisteli ennaltaehkäisevää kirjettä Lahtisen hallitukselle, Tapio ja minä nopeutimme päähallimme aktivointia. Työntekijöitä palkattiin kiireellisinä, mukaan lukien Kari, joka irtisanoutui Lahtiselta heti kun vahvistimme hänelle paikan. Laitteet asennettiin, testattiin ja kalibroitiin ennätysajassa. Sanna soitti seuraavan päivän päätteeksi, kuten oli luvannut. Olemme mukana, hän ilmoitti. Johtokuntamme ei ainoastaan hyväksynyt strategista kumppanuutta, vaan haluaa virallistaa ensisijaisen toimitussopimuksen TL-laitteiden kanssa. Heidän mielestään synergia sopii täydellisesti laajentumistrategiamme. Erinomainen, vastasin tuntien huomattavaa helpotusta. Milloin voimme julkistaa asian? Entä huomenna? Sanna ehdotti. Sattumalta samana päivänä kuin Lahtisen hallituksen kokous. Vallaton sävy hänen äänessään sai minut hymyilemään. Sannalla oli aina ollut moitteeton ajoituksen taju. Täydellistä. Seuraavana aamuna lakimiehemme toimitti kirjeen henkilökohtaisesti Lahtisen hallituksen puheenjohtajalle. Samanaikaisesti Corpitech ja TL-laitteet julkaisivat yhteisen lehdistötiedotteen, jossa ilmoitettiin strategisesta kumppanuudestamme ja korostettiin, kuinka yhteistyö hyödyttäisi rakennusalaa innovatiivisilla integroiduilla ratkaisuilla. Tapion puhelin soi alle 2 tuntia myöhemmin. Se oli Antti, hänen vävynsä ja Lahtisen nykyinen toimitusjohtaja. Mitä tarkalleen ottaen olet tekemässä, Tapio? Hänen äänensä oli jännittynyt, hallittu, mutta selvästi syyttävä. Liiketoimintaa, Antti, Tapio vastasi rauhallisesti. Hän oli laittanut puhelun kaiuttimelle, jotta kuulisin. Kuten aina olen tehnyt, sen työntekijän kanssa,
jolle juuri annoimme potkut suurimman kilpailijamme kanssa. Tämä näyttää hyvin paljon sabotaasilta. Tapio huokaisi, ääni täynnä ehtynyttä kärsivällisyyttä. Antti, sanon tämän kerran, ja toivon, että kuuntelet tarkkaan. Akseli teki monumentaalisen strategisen virheen antaessaan potkut Mikaelille. Sen sijaan, että hän tunnustaisi virheensä, hän yrittää muuttaa sen oikeustaisteluksi, joka vahingoittaa Lahtista entisestään. Jos hallitus seuraa sitä tietä, ette ainoastaan häviä oikeudessa, vaan myös tuhoatte kaikki mahdollisuudet saada takaisin jo lähteneet asiakkaat. Linjan toisessa päässä oli hiljaista. Hallitus on koolla juuri nyt, Antti sanoi lopulta. Akseli esittelee asiaansa haastaakseen Mikaelin ja TL:n oikeuteen liiketoiminnan häirinnästä ja luottamuksellisten tietojen väärinkäytöstä. Ja mitä mieltä sinä olet siitä? Tapio kysyi, hänen äänensä pehmentyen hieman. Toinen pitkä hiljaisuus. Mielestäni hän on väärässä, Antti myönsi yllätyksekseni. Mielestäni meidän olisi pitänyt arvostaa Mikaelia enemmän. Että koko tämä tilanne olisi voitu välttää, sanoi se sitten hallitukselle, Tapio kehotti. Ole se johtaja, joksi uskoin sinun voivan tulla, kun annoin yrityksen sinulle. Lopeta tämä hulluus ennen kuin se aiheuttaa korjaamatonta vahinkoa. Ei se ole niin yksinkertaista. Se on juuri niin yksinkertaista, Tapio keskeytti, lujuus palasi hänen ääneensä. Johtajuus on harvoin mukavaa, Antti. Joskus se tarkoittaa omien johtajiesi kohtaamista, kun he ovat väärässä. Puhelu päättyi pian sen jälkeen ilman selvää ratkaisua. Tapio näytti miettelijältä sulkiessaan puhelimen. Antti on aina ollut hyvä hallintomies, mutta heikko konflikteissa, hän kommentoi. Saa nähdä, onko hän löytänyt selkärankansa kaikkien näiden vuosien jälkeen. Seuraavat tunnit olivat jännittyneitä, täynnä kiihkeää työtä TL:n tiloissa, kun odotimme uutisia hallituksen kokouksesta. Noin 3 iltapäivällä Anniina sai viestejä entisiltä kollegoiltaan Lahtiselta. Akseli oli poistunut hallituksen kokoushuoneesta näkyvästi raivoissaan, paukutellen ovia. Virallinen vahvistus tuli illan hämärtyessä, kun Kari sai puhelun ystävältään, joka oli yhä Lahtisella. Hallitus oli äänestänyt oikeustoimiin ryhtymistä vastaan, vedoten epävarmuuteen tapauksen ansioista ja mahdollisiin lisävahinkoihin yrityksen maineelle. Näyttää siltä, että Antti löysi sittenkin äänensä, Tapio huomautti, kun jaoin uutisen. Välitön kriisi oli vältetty, mutta tiesimme, että sota oli vasta alkamassa. Akseli ei hyväksyisi tappiota helposti. Seuraavina päivinä aloimme kuulla hänen uusista taktiikoistaan. Aggressiivisia alennuksia jäljellä oleville asiakkaille, lupauksia nopeutetuista toimituksista, yrityksiä mustamaalata TL:n tuotteiden laatua, keskusteluissa potentiaalisten asiakkaiden kanssa. Hän on paniikkitilassa, Tapio analysoi. Leikkaa katteita, joita hän ei voi ylläpitää, tekee lupauksia, joita ei voi pitää. Mitä me teemme, mä kysyin. Emme mitään, Tapio vastasi yllättäen. Anna hänen kaivaa oma kuoppansa. Me keskitymme toimittamaan erinomaista laatua, pitämään kiinni määräajoista, rakentamaan vakaita suhteita. Markkinat eivät ole tyhmät, Mikael. Väliaikaiset alennukset ovat houkuttelevia, mutta luotettavuus on se, mikä pitää asiakkaat pitkällä aikavälillä. Hänen viisautensa, kuten aina, osoittautui oikeaksi. Seuraavina viikkoina, kun TL-laitteet vakiinnutti toimintansa muodollisesti ja alkoi toimittaa ensimmäisiä tilauksia, kuulimme tarinoita Lahtiseen pettyneistä asiakkaista, noudattamattomista määräajoista, kiireestä johtuvista laatuongelmista, henkilöstön vähentämisestä johtuvasta puutteellisesta teknisestä tuesta. Kuukausi potkujeni jälkeen Päivi Rantanen järjesti illallisen juhlistaakseen menestyksekkäästi alkanutta liikesuhdettamme. Elegantissa ravintolassa Kaartin kaupungissa hän kohotti lasinsa maljaksi. TL-laitteille, joka on vain kuukaudessa todistanut, että liiketoimintaa eivät tee yritykset, vaan ihmiset. Katsoin ympärilleni pöydässä. Tapio, joka hehkui yrittäjähenkensä uudelleen syntymisestä, Elina ylpeä ja tukeva kuten aina, Heikki Järvinen, joka jo suunnitteli sopimustemme laajentamista, Sanna, odottamaton liittolaisemme, Kari ja Anniina, keskeinen osa uutta tiimiämme. Ihmisten arvostamiselle vastasin ja kohotin omaa lasiani, ja rohkeudelle aloittaa alusta kun on tarpeen. Samalla kun kilistimme lupaavalle tulevaisuudelle, en voinut olla ajattelematta, kuinka Akselin harkitsematon päätös oli tahattomasti luonut tilaisuuden, jota en olisi koskaan muuten harkinnut.
Joskus se, mikä näyttää lopulta, on vain alku jollekin paljon suuremmalle. Emme tienneet sinä juhlailtana, että Akseli ei ollut vielä läheskään luovuttanut. Itse asiassa hän oli vasta aloittamassa seuraavan siirtonsa suunnittelua, sellaista, jota kukaan meistä ei osannut ennakoida. 3 kuukautta oli kulunut TL-laitteiden perustamisesta. Se, mikä oli alkanut epätoivoisena vastauksena potkuilleni, oli muuttunut vakaaksi ja lupaavaksi yritykseksi. Hallimme Vantaalla toimi täydellä kapasiteetilla 2 vuorossa vastatakseen kasvavaan kysyntään. Olimme palkanneet 43 työntekijää. Monet heistä entisiä Lahtisen työntekijöitä, jotka etsivät vakautta Akselin jatkuvien leikkausten jälkeen. Kumppanuus Corpitechin kanssa kukoisti, luoden integroituja ratkaisuja, joita kumpikaan yritys ei olisi voinut yksin tarjota. Maineemme henkilökohtaisesta palvelusta ja tarkoista teknisistä ratkaisuista levisi nopeasti alalla. Eräänä keskiviikkoaamuna Tapio ja minä olimme kokoontuneet toimistoomme tarkastelemaan seuraavan vuosineljänneksen laajentumissuunnitelmia, kun Anniina astui sisään huolestunut ilme kasvoillaan. Anteeksi, että keskeytän, mutta luulen, että teidän täytyy nähdä tämä. Hän laski kansion pöydälle. Tuli juuri lähetillä. Avasin kansion ja löysin virallisen asiakirjan. Verohallinnon ilmoituksen, jossa kerrottiin, että TL-laitteille tehtäisiin täydellinen verotarkastus, joka kattaisi viimeiset 5 toimintavuotta. 5 vuotta? Kysyin hämmentyneenä. Mutta olemme toimineet vasta 3 kuukautta. Tapio otti asiakirjan. Hänen silmänsä kapenivat hänen lukiessaan. Tämä ei ole sattumaa, hän mutisi. TL on ollut olemassa paperilla 7 vuotta, mutta sillä ei koskaan ollut merkittävää toimintaa ennen kuin liityit mukaani. Takautuva tarkastus ei löytäisi mitään muuta kuin 0 ilmoituksia ja muutamia pieniä ylläpitokuluja. Mikä sen tarkoitus sitten on, kysyin. Pelottelu, Tapio vastasi yksinkertaisesti. Ja häirintä. Verotarkastus vaatii aikaa, resursseja ja huomiota, jotka meidän pitäisi omistaa liiketoiminnan kasvattamiseen. Anniina rykäisi huomaamattomasti. Estis, on vielä yksi asia. Marja Lahtiselta soitti minulle tänä aamuna. Näyttää siltä, että hekin saivat eilen tarkastusilmoituksen. Vaihdoimme katseita Tapion kanssa. Sattuma oli liian epätodennäköinen. Akseli, sanoimme yhteen ääneen. Mutta miten? Kysyin. Ei hänellä ole vaikutusvaltaa verohallinnossa. Tapio nojautui taaksepäin tuolissaan miettelijänä. Ei suoraan. Mutta muistatko Kalle Mattilan, sen julkisen puolen asiakkaan, jota Lahtinen on kosiskellut vuosia? Liikenne- ja viestintäministeriön hankintajohtaja, muistin. Tuottoisa sopimus ja Akselin vaimon pikkuserkku, Tapio täydensi. Yhteys, joka on aina pidetty hienovaraisena, mutta joka ei ole koskaan ollut salaisuus kulissien tuntijoille. Vihjaus oli selvä ja huolestuttava. Akseli käytti kontakteja luodakseen hallinnollisia esteitä, taktiikkaa, jota emme voineet suoraan torjua. Mitä teemme? Kysyin. Teemme täyttä yhteistyötä, Tapio vastasi epäröimättä. Tilimme ovat kunnossa, veromme maksettu. Tarkastus ei löydä mitään, mutta meidän on kestettävä vaiva. Sillä välin emme voi antaa tämän häiritä toimintaamme. Seuraavina päivinä tarkastus alkoi. Kuten odotettua, se vaati jatkuvaa huomiota pieneltä hallintotiimiltämme. Kirjanpitäjämme Teresa teki ylitöitä vastatakseen asiakirjapyyntöihin. Tapio ja minä jouduimme siirtämään joitakin asiakastapaamisia vastataksemme tarkastajien haastatteluihin. Paine oli juuri sitä, mitä Akseli toivoi luovansa. Mutta laukaus kostautui, kun Lahtisen tarkastuksen ensimmäiset tulokset alkoivat vuotaa markkinoille. Näyttää siltä, että heidän verotiedoissaan on merkittäviä epäselvyyksiä viimeisen 2 vuoden ajalta. Kari raportoi viikoittaisessa tiimikokouksessamme. Sattumalta juuri siitä lähtien, kun Akseli otti talousjohdon vastuulleen. Millaisia epäselvyyksiä, kysyin, lähinnä liittyen kansainvälisten toimittajien kanssa tehtyihin kauppoihin. Kari selitti. Huhuissa puhutaan ylilaskutuksesta, mahdollisesta valuutan viennistä maasta. Ei mitään vahvistettua, mutta markkinat reagoivat jo. Asia oli arkaluontoinen. Jos Lahtinen kohtasi vakavia oikeudellisia ongelmia, se voisi hyödyttää TL:ää lyhyellä aikavälillä, mutta se heittäisi myös varjon koko alalle. Lisäksi siellä työskenteli monia ihmisiä, joita edelleen kunnioitimme. Meidän tarkastuksemme, kuten ennakoitua, ei löytänyt sääntöjen vastaisuuksia. 3 viikon perusteellisen tutkinnan jälkeen saimme puhtaan raportin,
jossa oli vain vähäisiä suosituksia kirjanpitomenettelyistä. Vaivalloista, mutta selvisimme, Tapio kommentoi, kun viimeinen tarkastaja lähti tiloistamme. Akselin on oltava luovempi ensi kerralla. Valitettavasti hän oli. Viikkoa myöhemmin meille ilmoitettiin, että kaupungin rakennusvalvonta oli saanut nimettömän kantelun mahdollisista sääntöjen vastaisuuksista Vantaan tiloissamme. Jälleen yksi tarkastus, lisää menetettyä aikaa, lisää resursseja pois kasvustamme. Hän pelaa likaista peliä, kommentoin Elinalle sinä iltana turhautuneena taktiikoihin. Käyttää järjestelmää hyväkseen ahdistellakseen meitä hallinnollisesti. Hän kuunteli kärsivällisesti, kuten aina ennen kuin tarjosi näkemyksensä. Tiedäthän mitä se tarkoittaa. Hän on epätoivoinen. Voitatte markkinoilla, joten hän yrittää voittaa kulisseissa. Hänen analyysinsä oli oikea. Joka viikko saimme uutisia jälleen yhdestä asiakkaasta, joka hylkäsi Lahtisen. Akselin aggressiiviset alennukset olivat syöneet yrityksen katteita niin paljon, että se vaaransi laadun. Hänen lupauksensa nopeutetuista toimituksista johtivat viallisiin tuotteisiin ja tyytymättömiin asiakkaisiin. Rakennusvalvonnan tarkastus, kuten verotarkastuskaan, ei löytänyt merkittäviä ongelmia toiminnassamme. Tapio oli ollut huolellinen perustaessaan TL-laitteita, varmistaen, että kaikki luvat olivat moitteettomassa kunnossa. Kulissien takainen sota oli kuitenkin vasta alussa. Eräänä perjantai-aamuna Sanna Korpitekiltä soitti minulle huolestuttavia uutisia. Mikael, hävisimme juuri tärkeän tarjouskilpailun Lahtiselle, sellaisen, joka oli käytännössä varma. Miten niin? Tarjouksemme oli teknisesti ylivoimainen ja taloudellisesti kilpailukykyisempi, Sanna selitti selvästi ärsyyntyneenä. Mutta jotenkin Lahtinen sai sopimuksen, vaikka heillä oli korkeammat hinnat ja heikommat speksit. Siinä ei ole mitään järkeä. On siinä, jos tiedät, että tarjouskilpailulautakunnan puheenjohtajalla on poika, joka palkattiin juuri Lahtiselle reilusti markkinatason ylittävällä palkalla, hän paljasti. Mielenkiintoinen sattuma, eikö? Uutinen oli hälyttävä, ei vain menetyn sopimuksen vuoksi, vaan sen vuoksi, mitä se viestitti. Akseli oli valmis ylittämään eettiset rajat ristiretkellään meitä vastaan. Kysymys oli, kuinka pitkälle hän menisi. Vastaus tuli 2 viikkoa myöhemmin, kun mies, joka esittäytyi maan vaikutusvaltaisimman talouslehden toimittajaksi, pysäytti minut TL:n parkkipaikalla. Herra Virtanen, tutkimme väitteitä, joiden mukaan TL-laitteet perustettiin Lahtinen teollisuuden sisäpiiritiedon varassa. Hän aloitti nauhuri kädessään. Taisu kommentteja. Pidin rauhallisuuteni, rajoittuen ilmoittamaan, että kaikki toimintamme oli eettistä ja laillista, ja että kaikki päinvastaiset väitteet olivat perusteettomia. Ehdotin, että hän kääntyisi lakiosastomme puoleen lisäkysymyksissä. Heti hänen lähdettyään soitin Tapiolle. Akseli puhuu nyt lehdistölle, ilmoitin. Yrittää mustamaalata meitä julkisesti. Oli vain ajan kysymys, Tapio vastasi yllättävän rauhallisena, mutta meillä on oma tarinamme kerrottavana. Seuraavana päivänä Tapio kutsui arvostetun toimittajan kilpailevasta lehdestä opastetulle kierrokselle tiloihimme. Hän näytti tuotantoamme, esitteli tiimimme, selitti liiketoimintavisiomme, joka keskittyi suhteisiin ja laatuun. Mainitsematta koskaan suoraan Lahtista tai Akselia, hän kertoi tarinan siitä, kuinka TL syntyi ihmisten ja kestävien suhteiden arvostamisesta markkinoilla, jotka yhä enemmän priorisoivat vain numeroita. Tuloksena ollut artikkeli julkaistiin 3 päivää myöhemmin. Yksityiskohtainen ja ylistävä profiili TL-laitteista, esimerkkinä suomalaisesta yrittäjyydestä, innovaatiosta ja inhimillisen pääoman arvostamisesta. Implisiittinen kontrasti Lahtisen taktiikoihin oli ilmeinen kaikille asiaan perehtyneille lukijoille. Artikkeli kiersi laajalti alalla, vahvistaen positiivista mainettamme. Akselin mustamaalausyritys oli muuttunut positiiviseksi julkisuudeksi meille, mutta todellinen pommi räjähti viikkoa myöhemmin, kun saimme odottamattoman puhelun Antilta, Tapion vävyltä ja Lahtisen toimitusjohtajalta. Meidän täytyy puhua, hän sanoi kiertelemättä, henkilökohtaisesti. Ei teidän eikä Lahtisen toimistoissa. Sovimme tapaavamme hienovaraisessa ravintolassa Punavuoressa. Tapio ja minä saavuimme ensin, jännittyneenä siitä, mitä Antilla voisi olla asiaa. Kun hän astui sisään, huomasin heti, kuinka uupuneelta hän näytti. Syvät silmänaluset, jännittynyt ryhti, ahdistunut katse. Kiitos, että tulitte, hän sanoi istuutuessaan.
Hän tilasi tuplaviskin ennen kuin edes aloitimme keskustelun, mikä oli epätavallinen merkki yleensä maltilliselta mieheltä. Mitä voimme tehdä hyväksesi, Antti? Tapio kysyi, suoraan kuten aina. Antti otti pitkän kulauksen juomastaan ennen kuin vastasi. Olen täällä varoittaakseni teitä ja ehkä pyytääkseni apua. Varoittaaksesi mistä? Kysyin. Akseli on seonnut, Antti julisti laskien ääntään. Hänen pakkomielteensä teistä on ylittänyt kaiken järjen. Hän on valmis tekemään mitä tahansa tuhotakseen TLN, vaikka tuhoaisi Lahtisen siinä prosessissa. Se ei ole uutinen, Tapio kommentoi. Olemme nähneet hänen taktiikkansa. Ei olette nähneet vain pintaraapaisun, Antti väitti. Hän epäröi katsoen hermostuneesti ympärilleen. Hän on väärentänyt sisäisiä asiakirjoja, oikeuttaakseen kyseenalaisia päätöksiä, manipuloinut talousraportteja piilottaakseen asiakasmenetysten todellisen vaikutuksen. Ja nyt Antti pysähtyi jälleen, ilmeisesti kamppailen sen kanssa, mitä oli paljastamaisillaan. Ja nyt, Tapio painosti. Ja nyt hän ehdottaa hallitukselle vihamielistä sulautumista TL:n kanssa. Hän aikoo käyttää ulkomaisten sijoittajien pääomaa tehdäkseen tarjouksen teidän varallisuudestanne, tarjouksen, joka näyttää pinnalta anteliaalta. Jos kieltäydytte, hän aikoo aloittaa hintasodan, josta kumpikaan yritys ei selviä. Erotuksena se, että Lahtisella on varaa kestää kauemmin. Paljastus jätti meidät sanattomiksi. Ajatus siitä, että Akseli uhraisi itse Lahtisen henkilökohtaisessa kostossaan, oli lähes uskomaton. Melkein. Miksi kerrot tämän meille? Kysyin Antilta. Hän joi juomansa loppuun ennen kuin vastasi. Koska Appeni rakensi Lahtisen, hän sanoi katsoen Tapiota. Se uskottiin minulle säilytettäväksi ja laajennettavaksi, ei käytettäväksi aseena henkilökohtaisessa vendettassa. Ja koska hänen äänensä sortui hieman, sain selville, että Akselilla on merkintöjä allekirjoituksestani asiakirjoissa, joita en ole koskaan nähnyt. Jos kaikki romahtaa, hänellä on keino siirtää syy minun niskoilleni. Seurannut hiljaisuus oli raskas. Lopulta Tapio puhui. Mitä tarkalleen ottaen haluat meiltä, Antti? Apua hänen pysäyttämiseensä ennen kuin on liian myöhäistä, Antti vastasi. Pelastaakseni Lahtisen ja itseni. Samalla kun harkitsimme hänen sanojaan, puhelimeni värähti viestistä. Se oli Anniina. Kiireellistä. Kuulin juuri, että Lahtinen valmistelee virallista tarjousta TL-laitteista. Asiakirja vuotaa lehdistölle huomenna. Näytin viestin Tapiolle, jonka ilme pysyi muuttumattomana hänen kääntyessään Antin puoleen. Näyttää siltä, että meillä on vähemmän aikaa kuin luulimme. Kerro meille kaikki, mitä tiedät Akselin suunnitelmista. Jokainen yksityiskohta. Antti puhui lähes 2 tuntia, paljastaen yhä hälyttävämpiä yksityiskohtia Akselin toimista viime kuukausina. Tilanne oli pahempi kuin olimme kuvitelleet. Hän väärensi talousennusteita hallitukselle, Antti selitti. Hänen äänensä matalana ja jännittyneenä vähätteli tulonmenetyksiä, liioitteli elpymisnäkymiä. Kun todelliset luvut alkoivat tulla esiin, hän syytti kirjanpito-osastoa metodologisista virheistä. Ja hallitus uskoi. Tapio kysyi epäuskoisena. Antti huokaisi syvään. Aluksi kyllä, Akseli on aina ollut vakuuttava, ja useimmat hallituksen jäsenet eivät ymmärrä liiketoiminnan operatiivisia yksityiskohtia. Mutta viime viikkoina ristiriidat ovat kasvaneet liian suuriksi sivuutettaviksi. Ja silloin hän päätti panostaa kaiken meidän hankkimiseemme, päättelin. Juuri niin, Antti vahvisti. Hän esitti idean loistavana ratkaisuna. Sulauttaa itseemme kilpailija, joka varasti Lahtisen asiakkaita, eliminoida uhka, saada takaisin menetetyt suhteet. Kaikki yhdellä liikkeellä. Millä rahalla? Tapio kysyi. Aina käytännöllisenä. Lahtisella ei ole käytettävissä pääomaa sen kokoluokan hankintaan, etenkään viimeaikaisten tappioiden jälkeen. Siinä se suurin ongelma onkin, Antti katsoi hermostuneesti ympärilleen ennen kuin jatkoi. Hän löysi ulkomaisia sijoittajia, jotka ovat valmiita rahoittamaan operaation vastineeksi merkittävästä osuudesta fuusion tuloksena syntyvästä yrityksestä. Mitä hallitus ei tiedä, on se, että nämä sijoittajat ovat ihmisiä, joihin hänellä on aiempia henkilökohtaisia suhteita, ja rahoituksen ehdot ovat, lievästi sanottuna, saalistukselliset. Otin kulauksen vettä, sulatellen tilanteen vakavuutta. Toisin sanoen hän on myymässä Lahtisen rahoittaakseen kostonsa meitä vastaan. Antti nyökkäsi vakavana.
Jos kieltäydytte julkisesta tarjouksesta, suunnitelman toinen vaihe on brutaali hintasota. Sijoittajat ovat suostuneet rahoittamaan tappiollista toimintaa jopa 18 kuukautta, mikä riittää pakottamaan TL:n konkurssiin. Sen jälkeen he ottaisivat Lahtisen hallintaansa uudelleen järjestelyä varten, ja sinä olisit syntipukki, Tapio täydensi, tuijottaen vävyään sekoituksella myötätuntoa ja pettymystä. Miksi kesti niin kauan toimia, Antti? Pelko, hän myönsi suoraan. Pelko kohdata hänet, myöntää, että tein virheen antaessani hänelle niin paljon valtaa. Ja häpeä tulla sinun luoksesi, hän lisäsi katsoen Tapiota, myöntää, että epäonnistuin yrityksen kanssa, jonka uskoit minulle. Tapio pysyi hiljaa muutaman hetken, hänen kasvonsa läpitunkemattomana naamiona, ja mitä ehdotat nyt? Hän kysyi lopulta. Koordinoitua vastahyökkäystä, Antti vastasi, saaden hieman ryhtiään takaisin. Minulla on pääsy kaikkiin sisäisiin asiakirjoihin, mukaan lukien niihin, jotka Akseli luulee piilottaneensa tai tuhonneensa, todisteita taloudellisesta manipuloinnista, ilman asianmukaista hyväksyntää tehdyistä päätöksistä, ilmoittamattomista eturistiriidoista näiden sijoittajien kanssa. Ehdotat, että paljastat oman toimitusjohtajasi, huomautin. Seuraukset Lahtiselle olisivat tuhoisat. Ne ovat jo tuhoisat, Antti vastasi. Kysymys on nyt siitä, voimmeko pelastaa jotain haaksirikosta. Suunnitelma, jonka sinä iltana laadimme, oli riskialtis, mutta välttämätön. Antti palaisi Lahtiselle ja keräisi huomaamattomasti kaiken raskauttavan aineiston Akselia vastaan. Tapio aktivoisi kontaktinsa hallituksessa, valmistaen heitä tulevaan. Sillä välin minä koordinoisin Sannan kanssa Corpiteciltä strategian yhteisten etujemme suojelemiseksi. Vielä yksi asia, Antti lisäsi ennen kuin erosimme. Akseli aikoo ilmoittaa vihamielisestä tarjouksesta lehdistötilaisuudessa maanantaina. Teillä on 4 päivää aikaa valmistautua. Seuraava viikonloppu oli valmistelujen maraton. Lakitiimimme työskenteli tauotta analysoiden asiakirjoja ja valmistellen oikeudellista puolustustamme. Tapio vietti tunteja puhelimessa vanhojen kollegoiden ja luotettujen kontaktien kanssa, kutoen näkymätöntä tukiverkostoa. Sunnuntai-iltana Antti lähetti meille salatun viestin, jossa oli linkki suojatulle palvelimelle. Sieltä löysimme todisteiden aarreaitta, sähköposteja, sisäisiä muistioita, väärennettyjä tilitietoja, kaikki huolellisesti indeksoituina ja merkittyinä. Tämä on enemmän kuin tarpeeksi, kommentoi lakimiehemme Kivistö, tarkistettuaan asiakirjat. Meillä on perusteet paitsi estää kaikki vihamieliset yritysostoyritykset, myös aloittaa toimet petoksesta ja taloudellisesta manipuloinnista. Mutta jokin vaivasi minua yhä. En halua tuhota Lahtista, tunnustin Tapiolle, kun olimme 2 kesken hänen työhuoneessaan maanantai-aamun tunteina. Siellä työskentelee kymmeniä hyviä ihmisiä. Ihmisiä, joilla ei ole mitään tekemistä Akselin vehkeilyjen kanssa. Tapio nyökkäsi. Hänen väsyneet silmänsä heijastivat samaa huolta. Olen samaa mieltä. Taistelumme ei ole yritystä vastaan, vaan miestä vastaan, joka kaappasi sen omiin tarkoituksiinsa. Haaste on erottaa ne toisistaan. Silloin mielessäni alkoi muodostua idea. Ratkaisu, joka voisi ratkaista useita ongelmia samanaikaisesti. Entä jos vain puolustautumisen sijaan tekisimmekin vastahyökkäyksen? Ehdotin. Emme Lahtista vastaan, vaan sen puolesta. Selitä, Tapio pyysi nojautuen eteenpäin uudistuneella mielenkiinnolla. Entä jos tekisimme oman tarjouksemme, emme ostaaksemme Lahtista, vaan ehdottaaksemme aitoa fuusiota. Yritysten yhdistämistä uuden johdon alaisuudessa, säilyttäen työpaikat, palauttaen alkuperäisen vision, joka sinulla oli liiketoiminnalle. Tapion silmiin syttyi kimallus, se tuttu strategisen näkemyksen kipinä, jonka olin nähnyt niin monta kertaa vuosien varrella, kun työskentelimme yhdessä. Rohkea siirto, hän mutisi. Tarvitsisimme hallituksen tuen, jota jo keräät, täydensin, ja Antin toimittamien todisteiden avulla Akseli neutralisoitaisiin. Tarvitsisimme myös pääomaa, Corpitec ehdotin. Sanna mainitsi, että he harkitsivat laajentumista. Tämä olisi heille täydellinen tilaisuus hankkia osuus suuremmasta yhdistyneestä kokonaisuudesta ilman rakentamisen riskejä. Tapio nousi ylös ja käveli hitaasti ympäri työhuonetta, kun idea muotoutui hänen mielessään. Se ei olisi perinteinen fuusio, hän pohti ääneen. Enemmänkin uudelleenjärjestely. Lahtinen sulauttaisi itsensä TL:n
säilyttäen vakiintuneen nimen ja brändin, mutta uudella johdolla ja filosofialla. Nykyiset sijoittajat laimenisivat, mutta heitä ei poistettaisi. He saisivat reilun arvon, ja mikä tärkeintä lisäsin, asiakkaat näkisivät jatkuvuutta, eivät häiriötä. Työpaikat säilyisivät. Työskentelimme lopun aamuyön, hioen suunnitelmaa, tehden laskelmia, valmistellen tarjoustamme. 6 aamulla soitin Sannalle, herättäen hänet unesta hätävideoneuvotteluun. Alkuperäisen shokin jälkeen hän ymmärsi vision nopeasti. Rohkeaa oli hänen ensimmäinen reaktionsa, mutta loistava. Herätän johtokuntamme heti. Akselin koolle kutsuma lehdistötilaisuus oli määrä pitää kello 14. Tiimimme työskenteli kiihkeästi viimeistelläkseen vastatarjouksemme puoleen päivään mennessä. Antti lähetti meille viestin vahvistaen, että oli valmis omaan osuuteensa. Kello 13.30, kun toimittajat alkoivat kerääntyä Lahtisen auditorioon, Tapio, minä, Sanna ja lakitiimimme astuimme sisään takaovesta, Antin huomaamattomasti opastamana hallituksen kokoushuoneeseen. Hallituksen jäsenet olivat jo kokoontuneet valmistautuen Akselin esitykseen. Heidän kasvoillaan näkynyt yllätys vaihtui nopeasti uteliaisuudeksi, kun Tapio otti puheenvuoron. Herrat, pahoittelen tunkeutumista, mutta se mitä aiomme esittää ei voi odottaa. Hän aloitti, hänen äänensä kantaen sitä luonnollista auktoriteettia, jolla hän oli rakentanut Lahtisen vuosikymmeniä aiemmin. Ennen kuin teette mitään päätöksiä sen perusteella, mitä Akseli pian esittelee, on välttämätöntä, että tiedätte kaikki tosiasiat. Seuraavan 20 minuutin aikana esitimme Antin keräämät todisteet. Manipuloidut tilinpäätökset, luvattomat päätökset, eturistiriita ulkomaisten sijoittajien kanssa. Hallituksen jäsenten kasvot muuttuivat epäuskosta vihaksi, kun Akselin petoksen laajuus selvisi. Tämä on vähintäänkin huolestuttavaa, totesi lopulta hallituksen puheenjohtaja, arvostettu pankkiiri, joka oli tukenut Tapiota vuosikymmeniä. Mutta miksi tuotte tämän meille? Mikä on intressinne vihamielisen tarjouksen estämisen lisäksi? Se oli minun vuoroni. Astuin eteenpäin ja esitin vaihtoehtoisen ehdotuksemme. Todellisen kunnioittavan fuusion, joka säilyttäisi Lahtisen perinnön samalla kun se omaksuisi TL:n innovaation ja ketteryyden. Pelastuksen ei valtausta. Corpitekin taloudellisella ja strategisella tuella, lisäsin osoittain Sannaa, voimme vakauttaa toiminnan välittömästi ja aloittaa menetettyjen asiakkaiden takaisin voittamisen. Ennusteemme osoittavat paluuta kannattavuuteen 6 kuukaudessa ja siitä eteenpäin kestävää kasvua. Seurannut hiljaisuus oli korvia huumaava. Hallituksen jäsenet vaihtoivat katseita, jotkut selvästi houkuteltuja, toiset skeptisiä. Lopulta puheenjohtaja puhui jälleen, tämä on odottamaton ehdotus, jota meidän on harkittava huolellisesti. Sillä välin meillä on lehdistötilaisuus. Hän katsoi kelloaan 10 minuutin kuluttua. Mitä ehdotatte, että teemme? Antti astui eteenpäin. Arvoisat hallituksen jäsenet, nykyisenä toimitusjohtajana pyydän virallisesti lehdistötilaisuuden keskeyttämistä, kunnes voimme arvioida nämä uudet tiedot täysin. Ja suosittelen vahvasti Akselin väliaikaista hyllyttämistä, kunnes sisäinen tutkinta on suoritettu. Lisää katseiden vaihtoa hallituksen jäsenten kesken. Joitakin kuiskauksia. Sitten nyökkäys puheenjohtajalta. Hyväksytty. Antti, olkaa hyvä ja peruuttakaa lehdistötilaisuus ja kutsukaa Akseli välittömään kokoukseen tänne. Herrat, hän sanoi kääntyen meihin. Kiitos suoruudestanne ja rohkeudestanne. Tarvitsemme muutaman tunnin pohtiaksemme ehdotustanne. Kun poistuimme kokoushuoneesta, Antti saattoi meidät yksityiseen toimistoon odottamaan tapahtumien kehittymistä. Hän tulee taistelemaan, Antti kommentoi, selvästi hermostuneena. Akseli ei ole mies, joka hyväksyy tappion helposti. Antaa hänen taistella, Tapio vastasi tyynesti. Totuus on nyt meidän puolellamme. Seurannut näytelmä oli kuin kohtaus dramaattisesta elokuvasta. Toimistosta, jossa odotimme, kuulimme Akselin korotetun äänen kaikuvan käytävillä, kun hänelle ilmoitettiin lehdistötilaisuuden perumisesta. Minuutteja myöhemmin hänet saatettiin hallituksen kokoushuoneeseen. Lisää korotettuja ääniä, joita seurasi jännittynyt hiljaisuus. Ikuisuudelta tuntuneen ajan jälkeen toimiston ovi, jossa olimme, aukeni. Se oli hallituksen puheenjohtaja 2 muun jäsenen seurassa. Tilanne on vakavampi kuin kuvittelimme, hän ilmoitti kiertelemättä. Kun Akseli kohdattiin, hän yritti kieltää kaiken, sitten syyttää alaisiaan.
Kun esitimme konkreettiset todisteet, hän menetti malttinsa, uhkasi oikeusjutuilla, kostotoimilla. Jouduimme kutsumaan vartijat saattamaan hänet ulos. Vedin syvään henkeä, käsitellen tietoa. Entä ehdotuksemme? Tarvitsemme luonnollisesti enemmän aikaa täydelliseen analyysiin, puheenjohtaja vastasi. Mutta henkilökohtaisesti uskon, että se edustaa parasta mahdollisuuttamme pelastaa se, mitä Tapio rakensi. Hallitus on taipuvainen jatkamaan virallisia neuvotteluja. Seuraavat viikot olivat intensiivisiä. Molempien osapuolten tiimien työskennellessä väsymättä fuusion strukturoimiseksi. Akseli, kuten odotettua, aloitti oikeusprosesseja kaikkia osallisia vastaan, mutta hänen asemansa heikkeni dramaattisesti, kun veroviranomaiset, hälytettyinä löytämistämme epäselvyyksistä, aloittivat oman tutkintansa. Ironista kyllä, tarkastus, jonka hän oli yllyttänyt meitä vastaan, kääntyi nyt häntä itseään vastaan kaksinkertaisella voimalla. 2 kuukautta tuon dramaattisen yön jälkeen olimme valmiita ilmoittamaan fuusiosta julkisesti. Lehdistötilaisuus, tällä kertaa laillinen, kokosi alan toimittajat hotelliin Helsingin keskustassa. Antti avasi tilaisuuden selittäen uuden yhdistyneen yrityksen vision, joka säilyttäisi Lahtisen nimen sen historiallisen arvon vuoksi, mutta omaksuisi ihmissuhteisiin keskittyvän filosofian, joka oli tehnyt TL:stä niin menestyneen niin lyhyessä ajassa. Kun tuli minun vuoroni puhua, katsoin tarkkaavaisten kasvojen yleisöä, toimittajia, molempien yritysten jännittyneitä työntekijöitä, asiakkaita ja kumppaneita, ja tunsin hetken painon. Tämä ei ole tarina yritysostosta tai yhden yrityksen voitosta toisesta, aloitin. Tämä on tarina paluusta perusarvoihin, joiden olisi aina pitänyt ohjata alaamme. Aidot ihmissuhteet, ajan myötä rakennettu luottamus, sitoutuminen laatuun, joka ylittää tilikaudet. Pysähdyin hetkeksi, kohdaten Tapion katseen eturivissä, ylpeyden hänen silmissään. 4 kuukautta sitten, kun sain potkut Lahtiselta, luulin sen olevan yhden matkan loppu. Tänään ymmärrän, että se oli vain alku jollekin paljon suuremmalle. Joskus meidän on menetettävä jotain arvokasta löytääksemme sen, millä on todella merkitystä. Ja sillä, millä on merkitystä, eivät lopulta ole voittomarginaalit tai erilliset operatiiviset tehokkuudet, vaan ihmiset. Ihmiset, jotka muodostavat tiimimme, ne, jotka luottavat meihin toimittajina, ne, jotka ovat riippuvaisia luomistamme tuotteista. Huone oli täysin hiljainen. Jokainen sana imeytyi intensiivisesti. Uusi Lahtinen tulee olemaan yritys ihmisille. Johtajinaan ihmiset, jotka ymmärtävät jokaisen kädenpuristuksen, jokaisen pidetyn lupauksen, jokaisen kärsivällisyydellä ja rehellisyydellä rakennetun suhteen arvon. Lopettaessani puheeni tajusin, että tarina oli kiertänyt täyden ympyrän. Se, mikä alkoi kovilla sanoilla yrityksen toimistossa, "Olet kallis taakka tälle yritykselle", päättyi nyt ihmisten todellisen arvon juhlistamiseen. Akseli oli yrittänyt pelkistää minut numeroksi taulukossa, mutta oli tahattomasti vapauttanut jotain paljon voimakkaampaa. Päättäväisyyden rakentaa liiketoimintaa, joka ei koskaan unohtaisi, että jokaisen tapahtuman takana on ihmisiä, jotka etsivät luottamusta, kunnioitusta ja aitoa kumppanuutta. Fuusio olisi vain uuden matkan alku, omien haasteidensa ja oppiensa kanssa. Mutta yksi asia oli varma. Emme koskaan enää antaisi taulukoiden ja kylmien mittareiden varjostaa sitä, mikä todella rakentaa kestäviä yrityksiä, inhimillisiä yhteyksiä, joita mikään algoritmi tai tehokkuusstrategia ei voisi korvata. Fuusiota seuranneet 6 kuukautta olivat haasteiden ja voittojen vuoristorataa. 2 yrityskulttuurin integrointi, tuotantoprosessien harmonisointi, tiimien uudelleenjärjestely, jokainen osa-alue vaati huolellista huomiota ja monia työtunteja. Uudistuneen Lahtisen uutena operatiivisena johtajana löysin itseni usein tuotantohalleista myöhään yöhön, työskennellen insinöörien ja teknikkojen rinnalla varmistaakseni sujuvan siirtymän. Antti jatkoi toimitusjohtajana, mutta hänen lähestymistapansa oli muuttunut osallistavammaksi ja vähemmän eristäytyneeksi. Tapio, virallisesti strateginen neuvonantaja, oli todellisuudessa uudesti syntyneen yrityksen sykkivä sydän. Hänen innostuksensa tarttui hallituksesta aina tehtaan lattialle asti. Eräänä torstai-iltapäivänä, kun kävimme läpi fuusion jälkeisen ensimmäisen puolivuotiskauden tuloksia toimistossani, Tapio hymyili tyytyväisenä analysoidessaan lukuja. Ylitimme ennusteet 12%.
Hän huomautti ja oikaisi lukulasejaan, ja olemme saaneet takaisin 78% asiakkaista, jotka lähtivät Akselin aikakaudella. Tuotteiden laatu auttoi, vastasin, mutta suhteet tekivät eron, kun otimme jälleen henkilökohtaisesti yhteyttä, kuuntelimme heidän todellisia tarpeitaan, useimmat olivat valmiita palaamaan. Tapio nyökkäsi ja nojautui taaksepäin tuolissaan. Tiedätkö, mikä antaa minulle eniten tyydytystä, Mikael? Nähdä, miten työntekijät voivat nyt. Se jännitys, se pelko, joka käytävillä leijui, on kadonnut. Ihmiset hymyilevät jälleen, tekevät aidosti yhteistyötä. Se oli totta. Kulttuurinen muutos oli ehkä merkittävin tulos väliintulostamme. Siellä, missä ennen oli osastosiiloja ja ahdistavia mittareita, oli nyt yhteistyötä ja jaettu tarkoitus. Korvasimme jatkuvan valvonnan luottamuksella ja vastuulla, poistimme tarpeettomat raportit ja byrokratian, jotka tukahduttivat innovaation. Siitä puheen ollen jatkoin katsoen kelloani, on aika kuukausittaiselle koko henkilöstön kokoukselle. Mennäänkö? Yrityksen auditorio oli täynnä, kun saavuimme. Vanhat Lahtisen työntekijät sekoittuivat TL:stä tulleiden kanssa. Uudet työntekijät, jotka olivat hakeutuneet meille kasvavan organisaatiokulttuurimme maineen vuoksi. Antti oli jo lavalla valmistelemassa esitystä perinteemme täydellisestä avoimuudesta, tulosten, haasteiden ja tulevaisuuden suunnitelmien avoimesta jakamisesta kaikkien työntekijöiden kanssa oli yksi arvostetuimmista muutoksista. Akselin johdolla tietoa osastoitiin, tieto oli valtaa, joka piti pidättää. Nyt ymmärsimme, että jaettu tieto oli moninkertaistettua valtaa. Ennen kuin aloitamme numeroilla, Antti aloitti tervehdysten jälkeen, mihin haluan jakaa tärkeän uutisen. Virallisesti Akselin yritystämme vastaan nostama kanne hylättiin eilen oikeudessa. Tuomari katsoi väitteet perusteettomiksi ja määräsi hänet maksamaan oikeudenkäyntikulumme. Spooniset aplodit levisivät auditoriossa. Akselin haamu, joka oli leijunut yllämme kuukausia oikeudellisten uhkien ja mustamaalausyritysten kanssa, oli vihdoin haihtumassa. Tämä päättää viimeisen luvun tuosta myrskyisestä kaudesta, Antti jatkoi. Nyt voimme keskittyä täysin tulevaisuuteen, ilman häiriötekijöitä. Kokous jatkui jokaisen osaston päivityksillä, avoimilla keskusteluilla vireillä olevista haasteista, yhteisten saavutusten juhlimisella. Seurasin kaikkien tasojen työntekijöiden aktiivista osallistumista, ideoiden tarjoamista, vaikeiden kysymysten esittämistä, mikä osoitti aitoa omistajuutta yrityksen yhteisestä kohtalosta. Kokouksen jälkeen Anniina, josta oli tullut asiakaskokemuspäällikkömme, täysin uusi osasto, joka oli luotu institutionalisoimaan keskittyminen ihmissuhteisiin, pysäytti minut. Mikael, saimme juuri mielenkiintoisen pyynnön Horisontti-insinööreiltä. Hän ilmoitti viitaten suureen potentiaaliseen asiakkaaseen, jota olimme kosiskelleet kuukausia. He haluavat täydellisen kierroksen tiloissamme ennen sopimuksen tekemistä. Ilmeisesti he ovat kuulleet niin paljon vallankumouksellisesta kulttuuristamme, että haluavat nähdä sen itse. Järjestä se ensi viikolle, ohjeistin. Ja varmista, että he näkevät kaiken. Ei vain kiilotettua näyttelytilaa, jota yleensä näytämme. Haluan heidän näkevän oikean tehtaan, keskustelevan oikeiden työntekijöiden kanssa. Eikö se ole riskialtista? Anniina kysyi epäröiden. Entä jos he löytävät jonkin ongelman tai prosessin, jota ei ole vielä optimoitu? Hymyilin hänen huolelleen. Juuri siinä on asian ydin, Anniina. Emme myy täydellisyyttä, myymme aitoutta. Jos he näkevät ongelman, he näkevät myös, miten ratkaisemme sen avoimesti tiiminä. Se kertoo enemmän siitä, keitä olemme, kuin mikään harjoiteltu esitys. Hän nyökkäsi ymmärtäen filosofiaa, jonka olimme rakentaneet. Horisontti-insinöörien vierailu seuraavalla viikolla osoittautui käännekohdaksi. Heidän operatiivinen johtajansa, vaikuttuneena näkemästään, ei ainoastaan allekirjoittanut yrityksemme historian suurinta toimitussopimusta, vaan pyysi työpajoja omalle tiimilleen meidän ihmiskeskeisestä johtamismetodologiastamme. Te ette ainoastaan valmista laitteita, hän kommentoi sopimuslounaalla. Te määrittelette uudelleen, miten perinteinen teollisuusala voi toimia 2000-luvulla menettämättä sieluaan prosessissa. Hänen huomionsa vangitsi tarkasti kunnianhimomme. Olimme todistamassa, että tehokkuus ja inhimillisyys eivät olleet toisiaan poissulkevia, päinvastoin. Todellinen kestävä tehokkuus saattoi syntyä vain, kun ihmiset tunsivat itsensä arvostetuiksi, sitoutuneiksi ja linjassa suuremman tarkoituksen kanssa.
Menestys herätti huomiota. Erikoislehdet pyysivät haastatteluja, kauppakorkeakoulut kutsuivat meitä luennoimaan. Muut alan yritykset alkoivat toteuttaa osia lähestymistavastamme. Sama media, jota Akseli oli yrittänyt manipuloida meitä vastaan, esitteli meidät nyt tapaustutkimuksena onnistuneesta organisaatiomuutoksesta. Eräänä iltapäivänä Sanna Korpi Techiltä, nyt strateginen kumppanimme ja vähemmistösijoittajamme, vieraili luonani 4. vuosipäivityksessä. Loitte hirviön, tiesitkö? Hän kommentoi hymyillen istuessaan toimistossani. Östi-hissilstä, hyvällä tavalla. Yhä useammat asiakkaat kysyvät meiltä, olemmeko omaksuneet Lahtisen mallin toiminnoissamme. Ja oletteko? Kysyin uteliaana. Toteutamme sitä vähitellen, hän myönsi. Ei ole helppoa muuttaa vuosikymmenten perinteistä yrityskulttuuria. Mutta alustavat tulokset ovat lupaavia. Henkilöstön vaihtuvuus on laskenut 23% niillä osastoilla, jotka ovat ottaneet käyttöön teidän avoimen johtamisen käytäntönne. Keskustelu siirtyi yhteisiin tulevaisuuden suunnitelmiimme, uusiin tuotteisiin, uusiin markkinoihin, mahdollisiin kansainvälisiin laajentumisiin. Kumppanuus Korpitekin kanssa oli osoittautunut molempia hyödyttäväksi, tarjoten heille pääsyn asiakassuhdeosaamiseemme ja meille resursseja nopeutettuun laajentumiseen. Kun Sanna lähti, löysin Tapion sisäpuutarhasta, jonka olimme luoneet aiemmin alikäytetyn pysäköintialueen tilalle tilaan, jossa työntekijät saattoivat rentoutua, vaihtaa ajatuksia epävirallisesti tai vain palata luontoon taukojen aikana. Näytät tyytyväiseltä, hän huomautti ja osoitti vieressään olevaa penkkiä. Olenkin, vahvistin istuutuessani. Tajusin juuri, että on kulunut tasan vuosi siitä, kun Akseli kutsui minut huoneeseensa antamaan potkut. Tapio hymyili. Hänen silmänsä heijastivat hänen 73 vuoden viisauttaan. Elämällä on huomattava ironian taju, eikö? Se hetki, joka tuntui henkilökohtaiselta tragedialta, päätyi olemaan katalyytti jollekin paljon suuremmalle, kuin kukaan meistä olisi osannut kuvitella. Aavistitko sen jo silloin? Kysyin. Kun tulit luokseni TL-ehdotuksen kanssa, näitkö jo tämän lopputuloksen? Hän mietti kysymystä hetken. En tätä nimenomaista lopputulosta, hän vastasi rehellisesti, mutta uskoin aina, että hyvät ihmiset, jotka työskentelevät vankkojen periaatteiden mukaan, voittaisivat lopulta laskelmoivat ja kylmät lähestymistavat. Mitä en ennakoinut, oli muutoksen nopeus ja laajuus. Ryhmäinsinöörejä kulki puutarhan läpi, keskittyneenä vilkkaaseen keskusteluun jostakin teknisestä innovaatiosta. He nyökkäsivät meille kunnioittavasti keskeyttämättä luovaa virtaustaan. Tiedätkö, mikä tekee minut onnellisimmaksi? Jatkoin heitä katseltuani. Nähdä Karin, Marian, Anninan kaltaisten ihmisten, kaikkien niiden, jotka kärsivät edellisen johdon alaisuudessa, nyt kukoistavan, ottavan luovia riskejä, ehdottavan rohkeita ideoita, tuntien omistajuutta työstään. Todellinen johtajuus on juuri sitä, Tapio kommentoi. Ei ihmisten kontrollointia, vaan heidän potentiaalinsa vapauttamista. Akseli ei koskaan ymmärtänyt sitä. Puhelimeni värähti ilmoituksesta. Se oli Elina, joka ilmoitti saapuvansa pian illan tapahtumaan, juhlaan työntekijöiden perheille, toiseen perinteeseen, jonka olimme herättäneet henkiin vanhasta Lahtisesta ennen Akselin tarpeettomien kulujen leikkauksia. Aika valmistautua juhlaan, kommentoin noustessani. Tuletko? Tapio nyökkäsi ja otti vastaan käteni auttaakseni hänet ylös. En jättäisi väliin mistään hinnasta. Nämä hetket, kun näemme perheet työntekijöidemme takana, ovat niitä, joilla on todella merkitystä. Ne muistuttavat meitä, miksi teemme mitä teemme. Sen illan tapahtuma oli juhla paitsi liiketoiminnan tuloksille, myös uudistuneille ihmissuhteille. Suuri halli, joka oli muutettu juhlakoristeilla, oli täynnä työntekijöitä ja heidän perheitään. Lapset juoksivat pöytien välissä, pariskunnat tanssivat livebändin soittaessa, erilaiset ryhmät keskustelivat vilkkaasti jakaen tarinoita ja naurua. Antti piti lyhyen tervetulopuheen, jota seurasi Tapio, jonka patriarkaalinen läsnäolo herätti aina kunnioitusta ja kiintymystä. Kun tuli minun vuoroni, nousin pienelle väliaikaiselle lavalle ja katselin tuttujen ja uusien kasvojen merta. Vuosi sitten aloitin ilman valmisteltuja muistiinpanoja puhuen vain sydämestäni. Joku kertoi minulle, että olin kallis taakka yritykselle, että henkilökohtaiset suhteet olivat vanhentuneita modernissa liikemaailmassa, että tehokkuus tarkoitti inhimillisen tekijän poistamista
yritysten yhtälöistä. Pidin tauon antaen sanojen kaikua tänään katsoessani teitä kaikkia. Sitä, mitä olemme yhdessä rakentaneet, ennätyksiä, jotka olemme rikkoneet, ja elämiä, joita olemme muuttaneet, näen elävän todisteen päinvastaisesta. Ei ole olemassa inhimillistä tekijää jonain liiketoiminnasta erillisenä asiana. Liiketoiminta on inhimillistä, se on ihmissuhteita, se on kärsivällisesti rakennettua luottamusta. Sana sanalta, teko teolta ajan mittaan. Katseeni kohtasi Elinan väkijoukossa, hänen ilmeensä säteili ylpeyttä. Kun arvostamme ihmisiä kokonaisina yksilöinä, jatkoin emme vain funktioina tai kustannuksina taulukossa, löydämme ehtymättömän lähteen innovaatiolle, uskollisuudelle ja jaetulle tarkoitukselle. Sitä juhlimme tänään. Emme vain viime vuoden vaikuttavia lukuja, vaan yhteisöä, jota olemme rakentamassa uudelleen. Yhteisöä, jossa yhden menestys on kaikkien menestys. Seuranneet suosionosoitukset olivat lämpimät ja aidot. Aplodien lomassa huomasin monia kostuneita silmiä, ei vain hetkellisestä liikutuksesta, vaan syvästä tunnistamisesta. Jokainen henkilö siinä huoneessa oli kokenut eron sen välillä, että häntä kohdeltiin kertakäyttöisenä resurssina ja että häntä arvostettiin jaetun vision olennaisena yhteistyökumppanina. Myöhemmin, kun juhla jatkui vilkkaana, löysin hetken keskustella Heikki Järvisen kanssa huippurakennukselta, yhden ensimmäisistä asiakkaista, joka tuki yritystämme, kun kaikki alkoi. Olet luonut täällä jotain poikkeuksellista, Mikael. Hän kommentoi katsellen juhlaa ympärillämme, jotain, joka menee paljon pidemmälle kuin hyvien laitteiden valmistaminen. Me loimme, korjasin ystävällisesti. Ilman sinun kaltaisiasi asiakkaita, jotka uskoivat meihin alusta asti, mikään tästä ei olisi mahdollista. Heikki hymyili ja kohotti lasiaan hiljaisena maljana. Tiedätkö, mitä Akselille tapahtui? Hän kysyi hetken kuluttua. Kuulin huhuja, mutta en mitään konkreettista. Tietääkseni hän työskentelee riippumattomana konsulttina toisessa kaupungissa, vastasin. En kanna kaunaa. Tavallaan olen hänelle velkaa paradoksaalisen kiitoksen. Hänen virheellinen päätöksensä avasi ovia, joita en olisi koskaan muuten harkinnut. Jalo sieluista sinulta, Heikki huomautti, mutta myös hyvin sinunlaistasi. Olet aina pystynyt näkemään suuremman kuvan pienten kostojen tuolla puolen, jotka kuluttavat useimpia ihmisiä. Huomio kosketti minua. Oli totta, että kaikesta konfliktista huolimatta en ollut koskaan tuntenut aitoa kostonhalua Akselia kohtaan. Keskittymiseni oli aina ollut rakentamisessa, ei tuhoamisessa. Illan edetessä löysin hetken olla yksin hiljaisessa nurkassa, katsellen juhlaa täydessä vauhdissa. Näin Karin, nyt myyntijohtajamme, selittävän innokkaasti jotain asiakasryhmälle. Marian, joka oli ylennetty strategisten projektien päälliköksi, nauravan tiiminsä kanssa. Anniinan koordinoivan huomaamattomasti tapahtuman yksityiskohtia hänelle ominaisella tehokkuudella. Tapio lähestyi Antin seurassa, molemmilla mietteliäät ilmeet. Syvissä ajatuksissa Tapio kysyi. Nautin vain hetkestä, vastasin. Ja pohdin, miten pääsimme tänne. Se oli melkoinen matka, Antti kommentoi. Hänen äänessään nöyryys, joka olisi ollut vuosi sitten mahdotonta ajatella. Enemmän ylä- ja alamäkiä kuin mikään liiketoimintasuunnitelma olisi voinut ennakoida. Parasta on, Tapio lisäsi, että tämä on vasta alkua. Sillä, mitä olemme täällä rakentaneet, on potentiaalia vaikuttaa paitsi meidän teollisuuteemme, myös tapaan, jolla yritykset yleensä näkevät ihmisten ja tulosten välisen tasapainon. Hän oli oikeassa, tietysti. Se, mitä olimme luoneet, ylitti taloudelliset mittarit tai markkinaosuuden. Se oli elävä, jatkuvasti kehittyvä malli siitä, kuinka organisaatiot voivat menestyä taloudellisesti, samalla kun ne edistävät ihmisarvoa, tarkoitusta ja henkilökohtaista kasvua. Katsoin Elinaa, joka keskusteli vilkkaasti muiden johtajien puolisoiden kanssa, rakentaen omaa suhdeverkostoaan. Lapsemme Emilia ja Elias olivat tuoneet ystäviään yliopistolta katsomaan sitä uskomatonta yritystä, jota heidän vanhempansa rakensivat. Jopa läsnä olevat toimittajat ja kumppanit tuntuivat olevan enemmän kuin pelkkiä liikekontakteja. He olivat osallistujia suuremmassa yhteisössä. Ehkä tätä yritysten olisi aina pitänyt olla, kommentoin melkein itsekseni. Ei voiton tuottamisen koneita, vaan yhteisöjä, joilla on jaettu tarkoitus. Juuri niin, Tapio vahvisti, tyytyväisyyden kimallus kokeneissa silmissään.
Ja nyt kun olemme löytäneet tämän perustavanlaatuisen totuuden uudelleen, meidän tehtävämme on varmistaa, ettei sitä enää koskaan unohdeta. Musiikin soidessa ja juhlan jatkuessa ympärillämme tunsin syvää varmuutta siitä, että tulevista haasteista riippumatta olimme löytäneet luotettavan kompassin niiden navigoimiseen. Kompassin, joka osoitti aina aitojen inhimillisten yhteyksien korvaamattomaan arvoon maailmassa, joka oli yhä pakkomielteisempi algoritmeista, automaatiosta ja kylmistä mittareista. Akseli oli yrittänyt pelkistää minut numeroksi taulukossa. Tahattomasti hän oli vapauttanut minut löytämään uudelleen ja vahvistamaan totuuden, jonka olin aina sydämessäni tiennyt, että parhaat liiketoiminnat, kuten parhaat elämät, rakennetaan suhde suhteelta, luottamus luottamukselta hetki hetkeltä. 5 vuotta oli kulunut siitä ensimmäisestä tapaamisesta Tapion kanssa olohuoneessani, kun TL-laitteet oli vasta orastava idea, epätoivoinen vastaus näennäisesti umpikujassa olevaan tilanteeseen. Eräänä aurinkoisena perjantai-aamuna pysäköin autoni samalle tutulle paikalle, Lahtisen nykyisin virallisesti Lahtinen, integroidut ratkaisut viimeisimmän brändipäivityksemme jälkeen, laajalle pysäköintialueelle. Teollisuuskompleksi oli kolminkertaistunut kooltaan. 3 uutta hallia oli pystytetty laajennetuille tuotantolinjoille ja innovatiiviselle tutkimus- ja kehityskeskuksellemme. Kävellessäni toimistooni tervehdin kymmeniä työntekijöitä nimeltä, jotkut veteraaneja, jotka olivat selvinneet Akselin aikakaudesta, toiset, jotka olivat tulleet TL:n fuusion mukana, monet vasta palkattuja, jotka olivat hakeutuneet yrityksen maineen vuoksi johtajana, paitsi teollisessa teknologiassa, myös inhimillisessä organisaatiokulttuurissa. Anniina, nyt kokemus- ja suhdejohtaja, pysäytti minut käytävällä tabletti kädessään. Hyvää huomenta, Mikael. Viimeiset yksityiskohdat tämän päivän tapahtumaan on vahvistettu. Ministeri vahvisti läsnäolonsa, samoin kuin kaupunginjohtaja ja 3 kansanedustajaa. Erinomainen, vastasin. Entä erityinen kunniavieras? Tietävä hymy valaisi hänen kasvonsa, ja hän ei aavista mitään. Uskoo vakaasti tulevansa vain uuden koulutuskeskuksen virallisiin avajaisiin. Täydellistä, pidetään salaisuus viimeiseen asti. Kyseinen hän oli Tapio Lahtinen, joka täyttäisi sinä päivänä 78 vuotta. Tapio Lahtisen koulutuskeskuksen 5000 neliömetrin tilan, joka oli omistettu tekniselle koulutukselle ja inhimilliselle kehitykselle. Avajaiset olivat todelliset, mutta olimme suunnitelleet lisäyllätyksen perustajalle, joka ei ollut ainoastaan rakentanut alkuperäistä yritystä, vaan ollut myös keskeisessä osassa sen renessanssissa. Aamuni täyttyi suuren tapahtuman valmistelukokouksista. Keskipäivällä Antti, yhä toimitusjohtaja ja nyt muuttunut johtaja, jota kunnioitettiin hänen rehellisyytensä ja tasapainoisen näkemyksensä vuoksi, liittyi seuraani nopealle lounaalle. En vieläkään usko, että onnistuimme pitämään palkinnon salassa, hän kommentoi tarkistaessaan viestejä puhelimestaan. Erityisesti ottaen huomioon, että Teollisuusliitto yleensä ilmoittaa elämäntyöpalkinnosta viikkoja etukäteen. Hyvien suhteiden etuja, vastasin hymyillen. Liiton puheenjohtaja on Tapion vanha ystävä. Kun selitin yllätysideamme, hän suostui välittömästi muuttamaan protokollaa. Antti nyökkäsi, mietteliäs ilme kasvoillaan. Tiedätkö, 6 vuotta sitten olisin pitänyt tuollaista suhdetta vanhanaikaisena, melkein merkityksettömänä modernissa liikemaailmassa. Entä nyt? Nyt ymmärrän, että se on peruskudos, joka pitää kaiken koossa, hän vastasi vilpittömästi. Mittarit, prosessit, teknologia, kaikki tärkeitä, mutta toissijaisia aidoille inhimillisille yhteyksille. Hänen henkilökohtainen muodonmuutoksensa oli kenties kaunopuheisin esimerkki toteuttamastamme kulttuurimuutoksesta. Etäisestä johtajasta, joka delegoi vaikeita päätöksiä Akselin kaltaisille alaisille, Antista oli tullut läsnä oleva pohtiva johtaja, joka ymmärsi, että numerot taulukoissa edustivat todellisia ihmiselämiä. Kello 3 iltapäivällä laaja ulkotila, jossa seremonia pidettäisiin, oli jo valmisteltu. Tuolit järjestetty 500 vieraalle, lava koristeltu yrityksen väreillä. Bannerit korostivat Lahtisen historiaa Tapion perustamisesta sen nykyiseen asemaan alan johtajana. Lehdistö alkoi saapua, samoin kuin viranomaiset ja liikekumppanit. Sanna Korpi-Techiltä, nyt strateginen osakkaamme osittaisen fuusion jälkeen, joka oli vahvistanut molempia yrityksiä,
Lähestyi minua, kun valvoin viimeisiä valmisteluja. Jännittääkö? Hän kysyi tietävällä hymyllä. Hieman myönsin. Ei itse seremonian takia, vaan hetken tunteellisuuden vuoksi. Tapio ansaitsee tämän tunnustuksen enemmän kuin kukaan. Toivon, että osaamme kunnioittaa häntä asianmukaisesti. Osaatte, hän vakuutti. Hänen perintönsä elää paitsi tässä teollisuuskompleksissa, myös siinä, miten olette muuttaneet tapaa tehdä liiketoimintaa. Muut yritykset seuraavat esimerkkiänne, tiesitkö? Lahtisen lähestymistavasta on tullut tapaustutkimus kauppakorkeakouluissa. Se oli totta. Matkamme oli ylittänyt oman yrityksen rajat, inspiroiden laajempaa uudelleenarviointia siitä, kuinka organisaatiot voisivat toimia tehokkaasti uhraamatta inhimillisyyttä. Luennoimme säännöllisesti konferensseissa, otimme vastaan teknisiä vierailuja yrittäjiltä ympäri maata. Olimme jopa julkaisseet kirjan, joka dokumentoi muutoksemme. Väkijoukko alkoi muodostua. Huomasin Heikki Järvisen ja Päivi Rantasen, ensimmäiset tukijamme, saapuvan yhdessä. Kari, nyt myyntijohtaja, koordinoi tiimiä, joka opasti VIP-vieraita. Maria kierteli ulkomaisten vierailijoiden ryhmissä, selittäen sujuvasti englanniksi yrityksen periaatteita. Kaikkien tasojen työntekijät osallistuivat järjestelyihin, osoittaen sitä kollektiivista omistajuuden tunnetta, jota olimme vaalineet. Tasan kello 4 virallinen auto saapui tuoden Tapion ja hänen vaimonsa Reginan. Korkeasta iästään huolimatta hänellä oli yhä se suora ryhti ja läpitunkeva katse, jotka olivat hänelle ominaisia. Hänen hymynsä, kun hän näki tapahtuman laajuuden, lämmitti sydäntäni. Olette liioitelleet, hän kommentoi halatessaan minua. Yksinkertainen nauhan leikkaus olisi riittänyt. Mikään ei ole liioiteltua, kun kunnioitetaan sinun perintöäsi, Tapio, vastasin vilpittömästi. Seremonia alkoi täsmällisesti. Ministeri piti puheen Lahtisen merkityksestä valtion taloudelle, korostaen luotuja työpaikkoja ja saavutettua kansainvälistä mainetta. Kaupunginjohtaja korosti sitoutumistamme paikallisyhteisöön sosiaalisten ja ympäristöohjelmien kautta. Kun tuli minun vuoroni puhua, katsoin tarkkaavaisten kasvojen merta ja tunsin historiallisen hetken painon. Hieman yli 5 vuotta sitten minut kutsuttiin erään johtajan toimistoon, joka ilmoitti minulle, että olin kallis taakka yritykselle, että lähestymistapani rakentaa henkilökohtaisia suhteita oli vanhentunut, että 3 harjoittelijaa voisi tehdä työni murto-osalla kustannuksista. Pidin tauon, huomaten joitakin tietäviä hymyjä niiden keskuudessa, jotka tunsivat tarinamme. Tuo päivä, joka tuntui urani pahimmalta, osoittautui kaikkein mullistavimmaksi, koska se pakotti minut kyseenalaistamaan liiketoiminnan arvoa, tarkoitusta ja menestystä koskevia perusoletuksia, ja se johti minut tapaamaan uudelleen mentorin, joka oli muokannut ammatillista näkemystäni alusta alkaen. Tapio Lahtisen. Osoitin paikkaa, jossa Tapio istui eturivissä, mikä sai aikaan aplodien aallon. Se, mitä olemme siitä lähtien yhdessä rakentaneet, ei ole ollut vain suurempi tai kannattavampi yritys, vaan liiketoimintamalli, joka todistaa, että tehokkuus ja inhimillisyys eivät ole kilpailevia tavoitteita, vaan toisiaan täydentäviä. Että pitkän aikavälin kestävä voitto on mahdollista vain, kun ihmisiä, työntekijöitä, asiakkaita, toimittajia, yhteisöjä arvostetaan aidosti, ei optimoitavina resursseina, vaan kumppaneina jaetulla matkalla. Kävin läpi joitakin virstanpylväitä matkaltamme. TL-laitteiden perustaminen vastauksena potkuilleni, fuusio, joka pelasti Lahtisen itsetuholta Akselin myrkyllisen johdon alaisuudessa, laajentuminen, joka oli tehnyt meistä alan johtajan paitsi markkinaosuudessa, myös innovaatiossa ja asiakastyytyväisyydessä. Tänään, kun vihimme käyttöön perustajamme nimeä kantavan koulutuskeskuksen, emme juhli vain uutta fyysistä tilaa, vaan jatkuvaa sitoutumista inhimilliseen kehitykseen kaiken organisaation edistyksen moottorina. Silloin saavuimme yllätyshetkeen. Kutsuin lavalle Teollisuusliiton puheenjohtajan, joka paljasti piilotetun palkinnon ja ilmoitti: minulla on suuri kunnia myöntää vuoden 2030 elämäntyöpalkinto Tapio Lahtiselle, jonka uraa uurtava visio, poikkeuksellinen sitkeys ja horjumattomat arvot ovat muuttaneet paitsi hänen yrityksensä, myös inspiroineet kokonaisen sukupolven yritysjohtajia löytämään uudelleen ihmisten arvon liiketoiminnassa. Suosionosoitukset olivat korvia huumaavat.
Tapio näkyvästi liikuttuneena, mikä oli harvinaista yleensä niin tyynelle miehelle, ohjattiin lavalle, jossa hän vastaanotti palkinnon hieman tärisevin käsin. Kun hän saapui mikrofonin ääreen, väkijoukko hiljeni kunnioituksesta. Tämä tunnustus hän aloitti, hänen äänensä vakaana näkyvästä liikutuksesta huolimatta, ei kuulu minulle vaan jokaiselle ihmiselle, joka uskoi, että liiketoimintaa voidaan ja tulee johtaa rehellisesti, pitkän aikavälin visiolla ja perusteellisella kunnioituksella ihmisarvoa kohtaan. Hän kertoi lyhyesti matkastaan alkuperäisen yrityksen perustamisesta, viimeaikaisiin haasteisiin ja renessanssiin uuden johdon alaisuudessa. Kun perustin Lahtisen lähes 50 vuotta sitten, monet sanoivat minulle, että lähestymistapani oli vanhanaikainen, että henkilökohtaiset suhteet ja kädenpuristukset olivat menneen ajan jäänteitä, että tulevaisuus kuului kylmille ja laskelmoiville johtajille, jotka näkivät ihmiset numeroina taulukoissa. Hymy kosketti kevyesti hänen huuliaan. 5 vuosikymmentä myöhemmin, nähtyäni lukemattomien johtamismuotien tulevan ja menevän, yksi totuus pysyy vakiona. Organisaatiot ovat pohjimmiltaan inhimillisiä yhteisöjä, joita yhdistää jaettu tarkoitus. Kun unohdamme sen, kuten melkein teimme aiempien johtajien alaisuudessa, menetämme paitsi sielumme, myös lopulta taloudellisen elinkelpoisuutemme. Hän katsoi suoraan minuun, hiljainen kiitos silmissään. Minulla oli onni löytää Mikael Virtasen persoonassa joku, joka paitsi jakoi tämän näkemyksen, myös omasi rohkeuden puolustaa sitä, kun kaikki näytti menetetyltä. Yhdessä satojen yhtä sitoutuneiden ihmisten tuella todistimme, että liiketoiminnan tulevaisuus ei ole epäinhimillistämisessä, vaan uudelleen inhimillistämisessä. Tapion sanat koskettivat syvästi yleisöä. Monet läsnä olleet johtajat, mukaan lukien jotkut, jotka olivat avoimesti pilkanneet lähestymistapaamme vuosia aiemmin, nyökkäilivät nyt hyväksyvästi. Yritysmaailma oli muuttumassa, hitaasti mutta huomattavasti, ja olimme ylpeitä saadessamme olla osa sitä liikettä. Virallisen seremonian jälkeen juhla jatkui cocktail-tilaisuudella yrityksen puutarhassa. Kiertelin ryhmien välillä, keskustellen viranomaisten, asiakkaiden, työntekijöiden ja heidän perheidensä kanssa. Jokainen vuorovaikutus vahvisti, kuinka paljon olimme edistyneet Akselin hallinnon synkistä päivistä. Hiljaisena hetkenä huomasin Akselin varatussa nurkassa, hänen katseensa kadonneena kaukaisuuteen, kenties pohtien polkua, joka oli tuonut meidät tähän pisteeseen. Ajatteletko yhä sitä päivää, jolloin annoit minulle potkut? Kysyin ystävällisesti. Hän kääntyi, yllättyneenä suorasta lähestymisestäni. Itse asiassa kyllä, hän myönsi, hänen ilmeessään epätavallinen haavoittuvuus. Ennen ajattelin sitä päivää, jolloin hävisin taisteluni sinua vastaan. Nyt tajuan, että se oli päivä, jolloin hävisin taisteluni itseäni vastaan. Hänen sanansa yllättivät minut. Lahtiselta myrskyisän lähtönsä jälkeisinä vuosina Akseli oli kokenut vaikeita aikoja. Hänen tahrattu maineensa oli vaikeuttanut johtotehtävien löytämistä, ja huhujen mukaan hän oli kohdannut syvän henkilökohtaisen kriisin. Mitä tarkoitat, kysyin. Vietin koko elämäni uskoen, että liiketoiminnassa oli kyse numeroista, tehokkuudesta, mitattavista tuloksista. Hän selitti, hänen äänessään uusi nöyryys. Pilkkasin sisäisesti sitä, mitä kutsuin sinun ja Tapion kaltaisten ihmisten sentimentaaliseksi lähestymistavaksi. Kun annoin sinulle potkut, olin vakuuttunut, että modernisoin vanhanaikaista yritystä. Hän piti tauon ja otti kulauksen kivennäisvettään. Nyt, nähdessäni mitä olette rakentaneet, ymmärrän sen, mitä en koskaan pystynyt näkemään, että tehokkuus ilman tarkoitusta on tyhjää, että mittarit ilman inhimillistä merkitystä ovat vain mielivaltaisia symboleja, että aidot suhteet eivät ole vanhanaikainen ylellisyys, vaan minkä tahansa todella kestävän yrityksen perusta. Hänen tunnustuksensa, niin erilainen kuin tuntemani ylimielinen ja laskelmoiva Akseli, liikutti minua. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa alusta, Akseli, tarjosi vilpittömästi. Se, mitä olet oppinut, niin tuskallista kuin se onkin ollut, on arvokasta. Ehkä, hän myöntyi pieni hymy huulillaan. Olen alkanut pitää luentoja nuorille johtajille taulukkojohtamisen vaaroista, kuten sitä nyt kutsun. Siitä, kuinka menetin lupaavan yrityksen, koska sekoitin kontrollin johtajuuteen. Se ei ole ura, jota kuvittelin, mutta sillä on tarkoituksensa. Kun hyvästelimme epäröivällä, mutta aidolla kädenpuristuksella, tajusin,
että jopa Akseli, tarinamme antagonisti, oli löytänyt tavan muuttaa epäonnistuminen merkitykselliseksi opiksi. Myöhemmin sinä iltana, kun suurin osa vieraista oli jo lähtenyt, löysin itseni uuden hallintorakennuksen kattoterassilta Tapion, Antin, Elinan ja pienen ryhmän ihmisiä kanssa, jotka olivat olleet keskeisiä matkallamme. Kaupunki loisti kaukaisuudessa, ja allamme oleva teollisuuskompleksi, strategisesti valaistu, näytti pieneltä sykkivältä kaupungilta. Mitä seuraavaksi? Kysyi Heikki Järvinen ja kohotti lasiaan epävirallisena maljana. Olette jo mullistaneet kokonaisen teollisuuden alan. Mitä muuta on valloitettavana? Se oli aiheellinen kysymys. Olimme ylittäneet kaikki fuusion jälkeen asettamamme tavoitteet. Markkinaosuutemme kotimaassa oli hallitseva ja aloimme laajentua kansainvälisesti. Maineemme haluttuna työnantajana houkutteli parhaita lahjakkuuksia. Asiakastyytyväisyyslukumme olivat vertaansa vailla. Katsoin Tapiota, joka hymyili ja viittilöi minun vastaavan. Seuraava luku, aloitin miettelijänä, ei koske valloittamista, vaan monistamista. Alustamme käyttämistä muiden organisaatioiden, muiden yhteisöjen kohottamiseen. Sen osoittamista, että kapitalismi voi olla voima hyvään, kun se keskittyy inhimillisiin perusarvoihin. Selitin hiljattain kehittämäämme visiota, muuttaa koulutuskeskus paitsi teknisen kehityksen tilaksi, myös uusien, samanlaisiin periaatteisiin perustuvien yritysten hautomoksi. Luoda säätiö tukemaan sosiaalisia yrittäjiä, perustaa koulutusvaihto-ohjelmia vähäosaisten yhteisöjen kanssa, lyhyesti sanottuna päättelin. Seuraava haasteemme on varmistaa, että se mitä olemme täällä löytäneet ei jää näiden seinien sisäpuolelle, vaan leviää positiivisena aaltona yhteiskuntamme läpi. Kunnianhimoista, Sanna kommentoi hyväksyvästi. Mutta jos joku voi sen tehdä, se olette te. Corpitec on valmis tukemaan tätä laajennettua visiota. Keskustelu virtasi luontevasti toteutuksen käytännön yksityiskohtiin, jokaisen lisätessä arvokkaita ideoita ja näkökulmia. Katsellessani tuota poikkeuksellista ihmisryhmää, entisiä kilpailijoita, jotka olivat nyt kumppaneita, entisiä alaisia, jotka olivat nyt johtajia omilla ansioillaan, mentoreita ja oppipoikia vuorovaikutuksessa tasavertaisina, tunsin syvää kiitollisuutta polusta, joka oli tuonut meidät tähän. Illan edetessä ja ryhmän alkaessa hajaantua, löysin hetken olla kahden kesken Tapion kanssa terassilla. Vanha yrittäjä, huolimatta ilmeisestä väsymyksestä emotionaalisesti intensiivisen päivän jälkeen, säteili seesteistä tyytyväisyyttä. Tiedätkö, mikä tekee minut ylpeimmäksi, Mikael? Hän kysyi katsellen valaistua horisonttia. Ei rakennukset, ei voitot, ei edes palkinto, vaan nähdä, kuinka istuttamamme siemen jatkaa kasvuaan tavoilla, joita emme olisi koskaan voineet ennakoida. Nyökkäsin ymmärtäen täysin, mitä hän tarkoitti. Kun aloitin Lahtisella, opetit minulle, että myimme ratkaisuja, emme tuotteita. Muistelin, että todellinen tarjontamme eivät olleet teollisuuslaitteet, vaan luotettavuus, kumppanuus, mielenrauha. Ja opit hyvin, hän hymyili. Niin hyvin, että kun sinut testattiin äärirajoille, et ainoastaan säilyttänyt tätä filosofiaa, vaan laajensit sitä yli sen, mitä olisin voinut kuvitella. Siivoja kulki ohitsemme, tervehtien meitä nimeltä aidolla lämmöllä. Toinen pieni esimerkki vaalimastamme kulttuurista, jossa jokainen ihminen, tehtävästä riippumatta, nähtiin ja arvostettiin. Jos Akseli voisi palata ajassa taaksepäin, kysyin enemmän filosofisesta uteliaisuudesta kuin käytännöllisestä. Mitä luulet hänen tekevän toisin? Tapio harkitsi kysymystä vakavasti. Ehkä ei mitään, hän vastasi lopulta, koska hän oli se, kuka hän oli sillä hetkellä. Koulutus- ja yritysjärjestelmän muovaama, joka palkitsi tietyistä käytöksistä ja piti toisia heikkouden merkkeinä. Hänen täytyi menettää kaikki alkaakseen kyseenalaistaa sen ehdollistumisen. Taisi, kuten me kaikki tavallaan pohdin. Potkuni olivat välttämätön herätys. Se osoitti minulle, että olin normalisoinut myrkyllistä dynamiikkaa liian kauan, yrittäen säilyttää jotain, mikä oli jo pohjimmiltaan vaarantunut. Tapio laski kätensä olkapäälleni, isällinen ele, josta oli tullut yleinen välillämme. Ero, poikani, on siinä, että sinulla oli rohkeutta valita toinen tie, kun tilaisuus avautui. Rakentaa tuhoamisen sijaan. Yhdistää jakamisen sijaan. Ja se valinta, kerrottuna sadoilla samanlaisilla päätöksillä, yhtä rohkeilta ihmisiltä, on se, mikä toi meidät tähän.
Yötaivaan syleillessä kaupunkia ja teollisuuskompleksimme loistaessa mahdollisuuksien majakkana, pohdin kuinka yksinkertainen lause, olet kallis taakka tälle yritykselle, oli tahattomasti käynnistänyt muutoksen, joka ylitti liiketoiminnan, koskettaen elämiä tavoilla, jotka jatkaisivat kaikuaan sukupolvien ajan. Ihmisen, idean, yrityksen todellista arvoa ei koskaan voitu vangita taulukkoon. Se oli näkymättömissä, mutta särkymättömissä yhteyksissä ihmisten välillä, joita yhdisti jaettu tarkoitus. Kärsivällisesti ajan myötä, rakennetuissa suhteissa, rohkeudessa puolustaa periaatteita, kun kaikki näyttää menetetyltä. Se oli opetus, jota Akseli ei koskaan ehtinyt oppia ajoissa. Opetus, jonka nyt jaoimme yritysmaailman kanssa, joka oli yhä vastaanottavaisempi, inhimillisemmälle ja kestävämmälle näkemykselle menestyksestä. Opetus, jonka toivoimme auttavan muovaamaan tulevaisuutta, jossa liiketoiminta palvelisi ihmiskuntaa, ei päinvastoin. Kun Tapio ja minä laskeuduimme yhdessä liittyäksemme odottaviin perheisiimme, vein mukanani varmuuden siitä, että tarinamme kaikkine käänteineen, haasteineen ja odottamattomine voittoineen oli vain yksi luku paljon suuremmassa kertomuksessa siitä, mikä liiketoiminnassa ja elämässä on todella tärkeää. Kertomuksessa, joka jatkuisi kauan meidän jälkeemme, inspiroiden muita löytämään rohkeuden rakentaa organisaatioita, jotka kunnioittavat ihmisyyttä ytimessään, silloinkin kun lyhyen aikavälin paineet näyttävät osoittavan vastakkaiseen suuntaan. Ja se enemmän kuin mikään perinteinen menestyksen mittari oli perintö, josta saatoimme todella olla ylpeitä. Tarinan loppu, rakkaat kuuntelijat. Toivomme, että Mikaelin ja Tapion tarina kosketti sydämiänne. Jatkaaksemme tätä jännittävää matkaa, olemme valmistelleet erityisen soittolistan, joka sisältää yhtä kiehtovia tarinoita. Löydät sen täältä klikkaamalla vasemmalta. Jos pidit tästä kertomuksesta, älä unohda tilata kanavamme ja tykätä videosta. Tuomme joka päivä ainutlaatuisia tarinoita, jotka tutkivat elämän ja ihmissuhteiden monimutkaisuutta. Älä jää paitsi seuraavista sisällöistämme. Odotamme teitä kommenteissa.